Mac Jack, Lansi, 2023. Tekijän huomautus. Tarina sijoittuu kuvitteelliseen maailmaan, joten siinä esiintyvät osavaltiot, kaupungit, paikan nimet ja yhtiöt, kuten moottorinpyörävalmistajat, ovat kuvitteellisia. Tarina ei pyri äärimmäiseen realistisuuteen, vaan viihdyttävään ja vauhdikkaaseen meininkiin, Hieman realistisuuden kustannuksella. Tarinan mieskuva on tarkoituksellisen kapea, joten sitä ei ole syytä ottaa liian tosissaan. Sama pätee naiskuvaan. Prologi. Iskä hei, voisitko tänään kertoa meille tarinoita siitä Mac Jackista? Lapset vaativat yhteen ääneen ja nykivät isäänsä paidan hihasta. Me halutaan kuulla niitä länkkäritarinoita. Kuulkaapas nyt, rakkaat Chili ja Joel. Tästä on puhuttu jo monta kertaa. Ne eivät ole lasten korville sopivia tarinoita, eivät suinkaan. Te olette vasta yhdeksän vanhoja ja teidän sietäisi odottaa toinen mokoma ennen kuin ne tarinat ovat teille sopivaa kuunneltavaa isä selitti huolehtivaisella äänensävyllä ankarana lapsilleen. Mutta kun meitä kiinnostaisi kuulla niin paljon, Chill yhä vain vaati. Eikös aseet, päihteet, rikokset ja ruumiit ole teidän ikäisellenne hiukan liian railakasta sisältöä, isä kysyi hampaat hieman irvessä. Täsmälleen samaa sisältöä on meidän pleikkaripeleissämmekin, jota sinä annat meidän pelata joka päivä, Choulu vastasi tomerana. Isä nielaisi kurkkupatti heilahtain ja puristi huulensa yhteen. Hän tuijotti eteensä tyhjällä katseella tuntien tappionsa koittavan. Lapset veivät voiton ja heidän oma hyväisistä ilmeistään oli nähtävissä, että he tajusivat sen itsekin. No, eipä kai mokomia mukuloita tästä enää vinompaankaan voisi kasvattaa. Olkoon menneeksi. Tulkaapa tähän takkatulen äärelle, niin iskä kertoo ei teille taida muutakaan tekemistä olla hetkeen tarjolla. Mutta ette sitten sano sanaakaan äidille, että minä teille tällaisia aikuisten satuja kerron. He kerääntyivät sähkökatkoksen pimentämän kotinsa takkahuoneen ääreen tulen lämpöön. Isä kävi nojatuolille, lapset uppoutuivat syvälle säkkituoleille. Mac Jack, isä aloitti, huokaisi ja katsoi ikkunan takana riehuvaan myrskyyn. Samanmoinen saattaisi pauhata sisälläkin, jos vaimo yllättäisi hänet kertomasta lapsille tällaisia aikuisten miesten satuja ilman vaimon lupaa. Mutta junan alle oli jo hypätty törmäystä odottamaan. Jack Mackenzie oli hänen oikea nimensä, isä jatkoi. Jotkut nimittivät häntä Jackiksi, toiset kutsuivat häntä Mäkiksi. Niinpä hänet opittiin tuntemaan lempinimellä Mac Jack. Lapset kuuntelivat korva tarkkana. Jack McKenzie. Hän oli mies, joka eli toisessa maailmassa. Toisenlaisessa maailmassa kuin meidän. Maailmassa, jossa villi länsi oli lyöty yhteen nykyajan kanssa, voisi sanoa. Hän eli taloudellisen laman valtaamassa ja rikollisuuden piinaamassa Taurinen nimisessä osavaltiossa kuivien preerioiden keskellä. Taurinen osavaltio oli paikka, jossa miehet olivat terästä luodin revolvereineen, uljain rautahevosineen, eli moottoripyörineen, tuopin huuruisine hengityksineen, ja kauniita, mm, hupakoita kainaloissaan pitäen, ja heidän kanssaan edellisen yön samassa sängyssä nukkumiseen liittyviä tarinoita eteenpäin röhisten kertoen. Tai niin sen maailman miehet mielellään itsensä näkivät, vaikka totuus saattoikin olla aivan toista. Mutta älkää me riistäkö noilta miespoloisilta heidän miesfantasioitaan pois. Tuolla taurinen osavaltiossa sijaitseva, pieni Misley Town, oli Mac Jackin kotikylä. Oli ollut jo pienestä pojasta asti. Kylä oli saanut nimensä siitä, että laman aikana, eikä lamaa ennenkään, kylällä ollut kenellekään mitään tarjottavaa. Ei töitä, ei rahaa, ei onnea. Kylä oli koko ajan vain enemmän rapistumaan päin kuin myös Mac Jackkin. Hän oli nimittäin niittänyt mainetta sellaisena miehenä, joka oli ennen ollut rautaa, mutta nykyään pelkkää ruostetta. Misle Townin asukkaiden keskuudessa Mac Jack oli erittäin tunnettu siitä, että hänellä oli vaikeuksia löytää elämässään omaa paikkaansa enää tätä nykyä. Hän oli hyvin yksinäinen mies. Hän oli hukassa, jotkut sanoivat. Hän oli syöksynyt syviin pimeyksiin josta Jumalakaan ei häntä enää pelastaisi, toiset liioittelivat. Mac Jackilla oli kyllä perhe. Kaunis vaimo nimeltä Rita McKenzie ja uljas täysi-ikäisyyden kynnyksen juuri ohittanut poika, Jonesi McKenzie. Mutta Rita McKenzie oli kaula aukkoaan yksi narun kerrallaan löysäten lähtenyt toisen miehen, paljon MacJackia Jackia varakkaamman miehen perään. Dollarenkuvat kuvat ja parempi elämä silmissään kiiltäen. John McKenzie puolestaan oli täysi-ikäistyttyään lähtenyt toiseen kaupunkiin onneaan etsimään. Isoon maailmaan, missä pilvenpiirtäjät kohosivat maasta, kuten pienessä kylässä tavattiin sanoa. Laman taannuttamalla Misleitaunilla ei ollut John Esimäkkensiin kaltaiselle nuorelle miehen alulle mitään tarjottavaa, ei työn eikä tulevaisuudenkaan puolesta. Näin ollen vaimon ja pojan lähdettyä, MacJack oli jäänyt yksin Miss Townin rapistuvien rakennusten toveriksi itsekin rapistumaan. Vaikka Miss Town oli laman runtelema kaupunki, MacJackilla Jackilla oli sentään ollut kaupungissa aikoinaan arvostettu ammatti. Oli ollut niin sanottuina vanhoina hyvinä aikoina, mutta ei enää. Vanhoina hyvinä aikoina hän oli toiminut Miss Townin seriffin, Jeff Villeroin apulaisseriffinä, Taurinen osavaltiossa ja kutsuttiin rangereiksi. Mac Jack oli toiminut sheriffi Villeroin rangerina. Vasempana kätenä jotkut puhuivat. Jeff Villeroi ja Mac Jack. He olivat olleet Miss lain ja järjestyksen lyömätön kaksikko, joka oli pitänyt rikolliset kurissa ja kyläläiset Mokomilta turvassa. Lyömättömän kaksikon muodostamisen lisäksi he olivat olleet hyviä ystävyksiä keskenään kuin veljekset suorastaan. Heidän lainvalvoja-aikakautensa kesti melkein kymmenen vuotta, mutta heidän yhteistyönsä valitettavasti päättyi koko maahan iskeneen laman alkuvuosina. Kun lamaa oli kulunut 2-3 vuotta, käytiin Misley Townissa suuri tulitaistelu tuon ajan vaarallisen rikollisjoukon kanssa, niin kutsutun Salvadorin kaksosten jengin kanssa. Se tuli taistelu valitettavasti koitui sheriffi Jeff Villeroin kohtaloksi. Ensin tuli taloudellinen lama. Sitten lähti perhe, ja sen jälkeen menehtyi työpari sekä hyvä ystävä. Eikä siinä kaikki, sillä samalla hetkellä lähti myös työ. Mac Jack ei perinnyt Miss Townin sheriffin paikkaa, eikä hän päätynyt enää uuden sheriffin avuksi rangeriksi. Tämän kaiken jälkeen ainoa asia, mitä Miss Laytownilla oli enää tarjota Mac Jackille, oli paikallisen saluunan tiskin edestä istumapaikka päivittäiselle kupin kaatamiselle. Niin Mac Jack menetti kaiken, ja siitä hänen maineensa miehenä, joka ei kyennyt löytämään elämässä enää omaa paikkaansa, alkoi. Kalainen Elämälle katkeroitunut mies istui Hardin salunan tiskin ääressä vakiopaikallaan, vetämässä lauantai-iltapäiväänsä viemäristä alas, viimeistä silausta vaille loppuun juotu ollut tuoppi seuralaisenaan. Siitä huolimatta, että Hardin saluuna oli tunkkainen, perusteellista remonttia kuumeisesti kaipaava juottola, jonka nimikko kujutti veteli viimeisiään jonka lahonneelta sisäänkäynniltä puuttui toinen heiluriovi, jonka piano oli epävireessä ja pianisti soittotaidoton, ja jonka juomat olivat, no, aikamoista kuraa. Silti tästä kaikesta huolimatta tämä yksinäinen mies kävi päivittäin istumassa saluunassa. Hän jollain tasolla jopa viihtyi täällä. Hardin saluunasta oli tullut hänen kantapaikkansa, liioitellusti sanottuna jopa kotinsa, tosin Miss Townissa ei ollut parempiakaan juotteloita enää nykypäivänä tarjolla. Baariakkaralla mietteissään istuva mies oli pukeutunut likaisiin farkkuihin, joita koristi rähjäinen vyö sekä tumman ruskea kulahtanut revolverikotelo. Päätä puolestaan koristi nahkainen, kuivuneen puun sävyinen, yhden luodin reijän koristama lierihattu. Hänen pitkä ruskea päällystakkinsa, jonka helmat laahustivat lankkulattialla baariakkaralla istuessa, keräsivät pölyä ja moskaa. Mutta mies ei välittänyt. Takki oli vanha ja kulunut, joten se saisi näyttääkin vanhalta ja kuluneelta. Sopisi paremmin hänen imagoonsa, kuten tämä juottolakin, joka oli tätä nykyään hänen läheisin amigonsa. Mies oli raottanut kauluspaitansa ylimmän napin auki, kuin ex-akka konsanaan oli raottanut paitansa sille uudelle sijalleen. Salunassa oli pökerryttävän hiostava ilma, ja sisällä pörräsi kärpäsiä ärsyttävästi naaman ympärillä. Jotkut pörjäisistä yrittivät uida jopa kauluksesta sisään. Miehen paidan alinnappi, se ei ollut samalla lailla auki kuin ylin, mutta se oli valmiina ponnahtamaan hetkenä minä hyvänsä irti. Maha kasvaisi vain entistäkin enemmän, jos jano ottaisi miehestä kovemman niskalenkin Maha oli nimittäin kerennyt huomattavasti kasvaa sitten miehen Ranger-aikojen edesmenneen sheriff Jeff Villeroin rinnalla. Tämä Hardin hiostavassa saluunassa istuva, aikaansa päivä kerrallaan tappava, motivaationsa elämään menettänyt mies oli kukapa muukaan kuin Mac Jack. Jack oli hiljaa ajatuksessaan ja pyöritteli rauhakseen jykevä kahvaista isoa likaista oluttuoppia likaisissa käsissään, hän huokaisi nenänsä kautta, tuntien luokattoman oluen maun kummittelevan hengityksessään ja vilkaisi väsyneesti ympärilleen. Eräs järkäleen kokoinen harteikas mies, Clint Hanningan, joka tunnettiin Miss Townissa myös lempinimellä Härän silmä Clint, jutteli etäämpänä tiskillä saluunaa pitävän Varren Hardin kanssa. Toisin sanoen, Kyyppari Varrenin kanssa. Pianon luona paikallinen pianopoika oli nukahtanut ja nojasi kuolavaluen kosketin riviin. Mikä väsynyt klisee, Jack mietti päätään pudistellen. Istumapaikoilla pöytien ääressä. Hardin salunassa pöytinä toimivat vanhat viski sekä tervatynnyrit. Oli muita Jackille tuttuja miehiä heittämässä huulta ja kertoilemassa toisilleen edellisyön naulaustarinoita sätkän savun ja räkäisen hörötyksen säästämänä. Eräässä pöydässä puolestaan mölysi muija kolmikko. Jack tunsi heidätkin. Miss Laytown oli niin pieni peräkylän pahanen taurinen osavaltion perimmäisessä korvessa, että täällä kaikki tunsivat toisensa tai vähintäänkin tiesivät toisensa kasvoilta. He olivat ketäpä muutakaan kuin koko kylän pahasen rasittavin rouvat Rio, Suupaltti Susi Käbler, Assi Jabber ja kälättäjä Kissi Kackler yhdelläkään heistä ei tuntunut pysyvän suu edes yhtä hengenvetoa kiinni, ja heistä lähti enemmän mölyä kuin pillastuneesta karjalaumasta. Myös eräs nuori pari oli tullut tänne muhinoimaan kiihkeästi. Hardin saluna ei ollut kovin romanttinen paikka harjoittaa lempeä, mutta minkäs teet, kun misleita on osunut kotikyläksesi? Nuoris oli jättänyt juomansa juomatta loppuun, ja asettunut vaihtamaan kuolaa puusta veistetyn seinälle ripustetun varoituskyltin alle, jossa luki Hardin saluunassa yksikään uskalikko ei vedä asetta esille, tai muuten seta tekee tuosta uskalikosta reikäleipää. Teksti sai Jackin aina miettimään, miksi ei Hardi vain kirjoittanut varoituskylttiinsä, ei aseita eikä ammuskelua salunassa. Menisi viesti vähän älyisemmällekin kaverille jakeluun, jopa Miss Laytonin kuuluisalle kylähullulle mielipuoli Matthew Darsonille. Menisi viesti myös perille humalaisillekin paremmin. Kuka piru ymmärtäisi nykyisen varoituskyltin reikäleipäsanan merkityksen umpituiskeessa? Jackin itsekin oli vaikea sisäistää teksti tämän hetkisessä kunnossaan. Jack huokaisi uudestaan ja pyyhkäisi hikikarpaloita otsaltaan. Näkö tuntui sumuiselta, vaikkei hikipisarat silmiin lentäneetkään olo oli huojuvainen. Hän katsoi oluttuoppinsa pohjia, eikä oikein tiennyt, tekikö hänen mieli kaataanne kurkkuun nyt vai heti, vaikka ne olivat jo. Jack ei tiennyt, kuinka monennet ollut pohjat tänään. Hän oli pudonnut jo laskuista. Kaikki tämä sai hänet päästelemään miehisiä kurjan olon ääniä. Ärinää ja ojoittelua, sun muuta, kuin herättääkseen huomiota. Jaha, jaha, kohta alkaa meidän Jackillämme jälleen vanhat tutut valitusvirret. Härän silmä Clint Hanningan vinoili, nojallen toisella kyynärpäällään tiskiä vasten äijämäisesti. Hänen piti nojata korkealta selkä vääränä, sillä pituutta miehellä riitti. Salunan pitäjä Varren Hardikin käänsi katseensa Jackia kohti, tahraisella liinalla tahraisten tuoppien puunaamisensa ohella. Lyödäänkö vaikka vetoa, että kohta alkaa taas sama laulu, Hardi, Clint jatkoi, tai pikemminkin Hardy. Hän sanoi ärkirjaimet aina murahtaen kuin mikäkin karhu. Samalla kun saluunan pitäjä kieltäytyi vedon lyönnistä, Jack pyyhkäisi pitkäksi venähtäneet mustat hiuksensa kasvojensa ympäriltä pois ja pukahti puhumaan syvän huokauksen kerran. Tiedättekö ystävät, hyvät, tiedättekö te, mikä on miehen pahin vihollinen? Mitä, mitä? Kerrankin kuulemme jotain muuta kuin samaa vanhaa vaimoläks, poikaläks, sheriffiläks laulua. Kyypparihan olisi voittanut minut vedossa. Kerrankin, Clint naljaili. Jack ei provosoitunut Clintin vinoilusta. Hän tiesi, ettei Clint naljailut hänen mieltänsä pahoittaakseen, vaan ystävällismielisesti kettuilen, niin kuin pitkään tunteneilla äijän kutaleilla oli tapanaan toistensa kanssa kommunikoidessa tehdä keskeytyksestä piittaamaton Jack jatkoi omia turinoitaan. Miehen pahin vihollinen. Ei, hei, se ei ole toinen mies kaksintaistelussa. Eikä se ole raivo härkä preerialla. Eikä se ole edes kiukkuinen nainen. Ei taurinnassa valitseva lama, eikä polttoaineen hinta. Miehen pahin vihollinen on. Se on jano. Jaarittelunsa jatkoksi Jack kulautti oluttuopillisensa tyhjäksi Päätä raivoisasti taakseen kallistaen. Hyvä ettei niska mennyt. Sanot janon olevan vihollisesi ja silti kaadat olutta päivittäin kovempaa tahtia kuin minä vet vuosina niin daameja. Clint tokaisi ja oli kuulevinaan tuoppeja puunaavan Hardin myhäilevän jotain vuosikymmenistä ja totuus pohjattomasta äijäkehuskelusta. Alkoholi. Se on miehen pahin vihollinen se. Jack vain jatkoi välittämättä muista. Se vie miehen mukanaan syvimpiin ja synkimpiin turmioihin. Se vie rahatkin. Sen luulee tuovan jotain lohtua murheisiinsa, mutta se vain kahta kauheammin saa murheet kukoistamaan. Silti sinä haluat sitä aina lisää, sillä se täyttää elämäsi tyhjyyden. Sen luulee tuovan lohdun puutteisiisi, koska jotain kerran mennyttä ei voi enää takaisin saada. No niin, nyt se jälleen alkaa. Minä kun luulin, että kerrankin kuulisimme uuden tarinan. Mutta ei. Jack, ennen kuin jatkat, minä lähden ulos. Ja pidä vaihtorahat hardi, Clint totesi, ottaen olutpullon toiseen kainalonsa, samalla kun kaivoi povitaskunsa lompakosta elämää nähneitä kolikkoja ja pudotti ne baaritiskille kilahdellen. Killingit olivat vielä tänäkin päivänä Miss Leitounin kaltaisessa peräkylässä varmin maksutapa luonnon lisäksi. Minä olen onneton mies. Jack vain paasasi ja katsahti haikeasti muhinoivan nuoren parin suuntaan. Vaimoni lähti rikkaamman miehen matkaan. Puikani meni ja ystävystyi härän silmäklintin pojan, paukapääkallum Hanninganin kanssa, ja he yhdessä lähtivät taurinen pääkaupunkiin lamaa pakoon sekä onneaan etsimään. Uskollinen toverini, sheriffi Villeroi, meni ja menehtyi pankkiryöstön ammuskelussa vuosi sitten. Kuka piru vaivautuu edes ryöstämään tällaisen peräkorven vihoviimeistä pankin pahasta? Kaikki hylkäsivät minut, jättivät minut yksin. Menetin kaiken. Minulla ei ole enää mitään. Minulla ei ole paikkaa tässä maailmassa enää. Kun Misley Townin uuden sheriffin apuvoimaksi järjestettiin minun rangerpestiäni täyttämään tuoreempi kaveri. Valitus vain jatkui. Ja syystäkin, Lakia tarvitaan valvomaan ja siviileitä tarvitaan puolustamaan hiukan elinvoimaisempia hyväkuntoisia nuoria kloppeja, eikä sinun kaltaisiasi hyvinkin gonahdusalttiita guppeja, kuului Clintin ääni saluunan puolikuntoisilta oviporteilta, kun hän poistui juomansa kanssa ulos verannalle muiden äijän kutaleiden seuraan korttia lätkimään. Minä mukaalan rapistua, enkä pysty täyttämään Rangerin pestissä tarvittavia ominaisuuksia, virkavalta väitti, Juomisella alkoi mukaan olla liikaa osuutta, poliisivoimat perustelivat ja piirsivät kengän kuvan takamukseeni. Sen piirroksen jälkeen ainoa tarkoitus elämässäni on olla enää Hardin saluunan baaritiskin äärellä, ollut nenän edessä, kaiken menettäneenä, heittämässä aikaa roskakoriin päivä kerrallaan, viikosta toiseen. Jack vain selitti Clintin huomautuksesta välittämättä. Mac Hardi sanoi lopetettuaan tuoppien puunaamisen ja käveli tiskin takaa Jackin vierelle. Kuukaudesta seuraavaan vuodesta. Mac, Hardi sanoi kovempaa ja ravisteli Jackia hartioista niin, että luodin reijän koristama lierihattukin meinasi luiskahtaa tämän päästä lattialle. Me tiedämme tarinasi, tunnemme menetyksen tuskasi oikein koko juottolani voimin ja olemme kaikki pahoillamme puolestasi. Mutta sinä kertaat elämänkertasi täällä joka pirun viikko. Ja tiedätkö mitä? Meitä ei enää kiinnosta. Nyt lopeta tuo humalainen Jorina ja ryhdistäydy. Vai pitääkö minun kumauttaa sinua pullolla päähän, että lopetat tuon ruikuttamisen? Olen vain niin pohjalla kuin pinta, joka on ylösalaisin. Sitä suuremmalla syyllä lopeta valittaminen. Kun mies on pohjalla, sieltä miehen ainoa suunta on ylöspäin, eikö niin? Niin kai sitten, mutta sitä ennen. kuin vielä lasin kaksi, kolme, neljä? Vaikka talon vahvinta viskiä, Hardi rakas. On päästävä hurjempaan nousuun kuin pelkän oluen voimalla, jotta voi syöksyä ylös syvältä pohjalta kuin avaruusraketti. Vai mitä sanot? Jack sopersi, puhutellen saluunan pitäjästä sukunimellä, sillä Hardin kohtalo oli olla niitä miehiä, joita puhuteltiin syystä tai toisesta, ehkä suuhun paremmin sopivuuden vuoksi, tuttavienkin kesken sukunimellä. Ensinnäkään en ole rakkaasi, vaan uskollinen toverisi. Toiseksi, tienestit talouslaman keskellä eivät tekisi yhtään pahaa, mutta sinä et, jotta näen enää pisaraakaan talon parasta, saati luokattominta litkua. Kolmanneksi, sinun pitää ryhdistäytyä. Sinä sanoit sen kolmannen jo kerran, joten se on neljäs. Ehkä taisin sanoakin, mutta ajatukseni ei vain kuljettua nuoren parin muiskimisen molskahtelun takia. Hardy vastasi kävellessään takaisin tiskin taakse ja katsoi pahalla varoituskylttinsä alla nuoleskelevan nuoren parin touhuja. Heidän lempensä oli kieltämättä saavuttanut jo seuraavan tason. Hyvä etteivät he maanneet pöydällä päällekkäin toistensa päällysvaatteita repimässä. Vai nuori käy vanhuksen hermoon, Jack sanoi ja hörähti itsekseen. Niin, kolmanneksi, Mac, sinun on saatava muutakin sisältöä elämääsi kuin notkua päivittäin täällä tarinoimassa kyllästymiseen asti kuultuja tarinoitasi ja juomassa itseäsi rapakuntoon. Minä en ole oikeutettu estämään aikuista miestä juopottelemasta ja minä tarvitsen rahaa saluunan ylläpitämiseksi, mutta pidetään silti sopimuksestamme kiinni. Sitten kun kyyppari setä toteaa poloisen mäkin olevan liian humalaisessa kunnossa, alkoholin tarjoilu mäkille loppuu sen päivän osalta eikö se niin mennyt, Hardi muisteli. Jack katsahti katkerasti lierihattunsa lierin alta tyhjenneeseen, ties kuinka monenteen ollut tuoppiinsa. Niin, niinhän me olemme saattaneet taan noin sopia, mutta vain suullisesti, ilman allekirjoituksia. Hän supatti hiljaa. Epävirallinen sopimuksemme on vain omaksi parhaaksesi, oli puumerkkiä tahi ei, ja nyt on päivä edennyt siihen pisteeseen, että tarvitsemme sinulle muutakin seuraa kuin oluen. Tai nuorison muhinoinnin kuuntelun. En tiedä, menisit vaikka veranalle pelaamaan korttia muiden kanssa. Tai muhinoimaan heidän kanssaan. Hardi mietti ääneen, kunnes veti äkisti baaritiskin alta esiin katkaistun haulikon ja ampui niin, että koko saluunassa pamahti. Haulien pamahdus jäi soimaan korvissa ja vääntyneen haulikon piipusta nouseva käry jäi tuoksumaan nenässä. Menkää muualle siitä lotisemaan! Menee hermo tuollaiseen! Häiritsette minua, kun yritän auttaa miestä mäessä! Hardi huusi ärhäkästi nuorille. Ja nuori parihan pinkoi saluunasta yksi ainoa puinen heilurioven puolikas heilumaan jääden. He pinkoivat vikkelämpään karkuun, mitä preerialla villinä juoksevat biisonit pakenivat metsästäjiä. Mitä tapahtui varoituksellesi? sinähän keuhkoat useammin kuin mitä minä tarinoin, ettei täällä sovi pyssyjen paukkua. Jack ihmetteli ääneen. Kyltti ei koske kyypparia. Hardi myhäili ja hymyili likaista irvistystään. Mutta niin, menisit mieluummin Hänningänin ja muiden patujen kanssa lätkimään korttia, kuin kidutat korviani loputtomilla jorinoillasi menetetystä elämästäsi. Jack ei vastannut mitään, saluunaan jääneet henkilöt jatkoivat kanssa käymistään haulikon laakauksesta toivottuaan. Naiskolmikko pulputti jälleen kuin kiehuva kattila, ja sätkän savun seassa köhivät miehet jatkoivat röhönauruaan ja turinointiaan. Kuule Hardi sanoi ja nojautui tiskin yli Jackiin päin. Totta puhuen, minäkin menisin mieluummin pelaamaan Hänningänin pirulaisen kanssa korttia, kuin kuuntelisin täällä sisällä noita juoruavia eukkoja, tai koko taurinen osavaltion itsekehuvaisimpia ja samalla epäuskottavimpia naulaustarinoita kilpaa kertovia ukkoja. Mutta minä en voi, koska muuten nuo ukon kutaleet varastaisivat juomaa. Vai mitä kukkoilija roi? Hardi huudahti yhdelle sätkän savuporukan miehistä. Räkäinen nauru loppui ja yksi miehistä katsahti Hardiin päin, yrittäen pitää naaman peruslukemilla. Menisit sinne ulos nyt, sinä selkeästi kaipaat lasillisen sijaan raitista ilmaa. Sitä paitsi sinä haiset kamalalta, hieltä, kuralta ja eltaantuneelta oluelta. Haiset säälittävältä rappiolta. Se käy ikävästi klyyvariin, tiedätkö? Hardi sanoi puistellen kättä ryhmyisen nenänsä edessä. Hardi, tiedän, että ajattelet parastani, ja minä kyllä arvostan sitä. Olet sellainen veikko, jota jokainen mies tarvitsee elämäänsä. Sellainen, mitä halaillaan selkään taputtaen ja ollaan sillä lailla lähekkäin, mutta ei kuitenkaan sillä lailla lähekkäin, Jack horisi. Turpa kiinni ja toimi, Hardi totesi tomerana. Äh, en jaksaisi kuunnella Clintin leuhkintaa nyt sen enempää kuin kukaan jaksaa koskaan kuunnella minun elämänkertaani, Jack parahti. Höpö höpö, ei Hänningänin pahanen jaksa loputtomiin leuhkia, sitä paitsi hänen juttunsa ovat paljon parempaa seuraa sinulle kuin tyhjenevät tuopit. Alahan laputtaa nyt siitä, Mac. Ja pianopoika, hei! Herätys! Hardi kannusti Jackia, kunnes yhtäkkiä huusi pianistille. Hän laukaisi haulikkonsa uudestaan ja pamaus herätti pianopojan hätkähtämään niin äkisti hereelle, että tämä tipahti tuoliltaan. Rimpautappa jotain menevää, niin saadaan vähän tunnelmaa tähänkin hikiseen mörskään. Jotain, mikä saa tanssijalan vipattamaan niin ehkä saadaan kukkoilija roitovereineen tovereineen tanssimaan suupaltti susiin ja angsti äsiin kanssa. Ja kälättäjä ja kisi jää minulle. Ha ha <tum> ha hardi mylvi ja herutti haulikkoaan ilmaan. Pianopoika nielaisi ja aloitti aristelen soittamaan vauhdikasta sointukiertoa koin syömällä kamalan kuuloisella pianolla, josta puuttui muutama kosketinkin. Jackillä tuli eteen valinnan paikka. Halusiko hän nähdä Hardin tanssimassa kisiin kanssa vai halusiko hän mennä veranan ulkopöydille pelaamaan korttia härän silmä Clintin poppoon kanssa. Valinta ei ollut mahdottoman vaikea. Kortit voittivat. Jack nousi ja jätti baaritiskille muutaman kolikon. Juomarahaksi ja kiitokseksi avusta. Olikohan tuo tanssijuttukin vain sitä varten, että Hardi saisi Jackin liikkeelle täältä valittamasta elämästään. Mene ja tiedä, mutta ainakin se toimi. Kävellessään huojahdellen puolikuntoisesta oviportista ulos, Jack ei yhtään ihmetellyt, miksi Hardin saluuna oli niin huonossa kunnossa. Kai paikka nyt rapistuukin ja heiluriovet irtoilevat, jos isäntä ammuskelee haulikolla täällä äkkipikaisesti ympäriinsä harva se päivä. Ulkona kuiva ja pahtava aurinko häikäisi humalansa huipussa horjuvan Jackin silmään. Hän veti hattunsa lierin niin syvälle silmiensä suojaksi kuin pystyi, ilman että peittäisi näkönsä, hän käveli verannan vasenta laitaa, jossa ulkopöydän, eli rottien metsästämisen vuoksi reille ammutun tynnyrin, ääressä härän silmä Clint ja kaksi muuta miestä pelasivat pokeria huvikseen ilman rahallisia panoksia. Pöydän vieressä, laholla puisella penkillä, jalat ristissä, hattu silmälapun koristamia kasvoja peittäen, pitkä harmaa risuparta joka suuntaan rehottaen, veti hirsiä iäkäs mies, jonka kaikki tunsivat Miss Townissa nimellä Good greenback. Miehen kuorsaus kuului selvästi saluunan sisäänkäynnille ja vieressä kulkevalle Miss Townin halkeilleen asfaltin koristamalle pääkadullekin. Mutta meteli ei kortin pelaajia häirinnyt, pikemminkin rauhoitti. Tiedättekö mitä tapahtuu niille, jotka vetävät ässän hihasta Black Riverissä? Heistä näkee sen jälkeen läpi, elleivät he vedä itse asettajaa mu muita pelaajia ensin, Kaikkien paikallisten tuntema kylähullu, mielipuoli Matthew Darson, kertoi pokerikierroksen päätyttyä, katse kaikissa pelaajissa käyden ja jotain skeidaa samalla suussaan jauhain, ilmeisesti omia irronneita hampaitaan. Ketään ei kiinnostanut mielipuoli Matthewin jorinat, edes vastata niihin murahtain. Muut, paitsi Kydo Luback, olivat keskittyneet katsomaan Jackia, joka veti jakkaran viereisestä pöydästä ja istua horjahteli kortin pelaajien joukkoon. Kas vain! Mac Misleitsaunin rappio Jack. Haluatko liittyä peliin? Heitä panokset pöytään, niin pääset mukaan. Dollarilla sisään, 10 senttiä pieni blindi, 20 iso. Miten on? Duke Sharke, kyläläisten keskuudessa myös tunnettu nimellä Korttihai Duke, kysyi ovelasti Jackilta, toista silmäänsä auringon häikäisyn takia kiinni pitäen. Nää, ei Jack ole sentään niin umpi että menisi noin halpaan, kortti hai. Turha yrittää huijata pohjalla olevan miehen roposia, Clint murisi karhumaisesti ärrineen. Tiedättekö mitä huijareille tapahtuu Black Riverissä? Heistä näkee sen jälkeen läpi. Ellei huijari vedä itse asetta ja ammu muita ensin. Mielipuoli Matthew kertoi tynnyripöytään kämmenillä nojaten ja pälyili muita arvioivin katsein. Taitaa olla tämän päivän valitukset nyt sitten valitettu, vai miten on? Clint kysyi Jackilta hieman kettuilen ja jakaen kortit myös tälle. Jack nyökkäsi ja huokaisi. Hän oli kova mies huokailemaan. Pahin olo oli onneksi menossa ohi, vaikka humala ei, ja Hardikin oli saanut Jackin mieltä sanailuillaan kohennettua. Mutta juomat, mitä Clintillä, Dukella ja Massivilla oli esillä pöydällä, rommia ja olutta piru kun ne näyttivät houkuttelevilta. Jack ei saisi kuitenkaan antaa Janon voittaa, tai ainakin hänen oli yritettävä olla antamatta. Vain Hardin sallima annos määräpäivässä niin kauan, kuin Jackin takamus kulutti kyypparin saluunan jakkaroita, mikäli hän mieli olla yhtään kenenkään silmissä luottamuksen arvoinen mies. Kodin piilopullot olivat tosin asia erikseen, mutta ne odottaisivat vasta kotona, Taitaisi maistua vielä. Näen sinun naamastasi, että jano on vielä läsnä. Oikein leijailee hartioilasi ja kuiskii tuhmia korviisi. Tekisi mieli vähän piistää minulta tätä elämän eliksiiriä, eikö? Duke Charke arveli naljailen ja otti huikan omasta rommilasistaan. Tiedättekö, mitä rommivarkaille tapahtuu Black Riverissä? Heistä näkee sen jälkeen läpi, ellei varas vedä itse asettaja. Lärvi umpeen, puhun Mäkille, Duke ärjäisi lyöden rommilasinsa pohjan rahtusen liian lujaa pöytään. Luetko sinä silmistäni, kuin lukisit muiden pelaajien silmien tuijotuksesta heidän korttinsa? Senkin kelmi. Jack kysyi. Ei, näin sen kielestäsi, joka lipoi, Duke kuittasi. Jack tunsi olonsa häpeälliseksi. Sitä paitsi sinä huojot kuin pahasinkin heinämies siinä istuessasi, joten näkyy, että kyypparin keitto on tänään taas kaatunut parempiin suihin, Clint totesi ja naurahti. Hardi yrittikin aiemmin sanoa, että taitaa olla taas muka maistanut hieman liikaa ja vaati, että en ota enää tänään, ainakaan hänen tontillaan. Vaikka mieli kovin tahtoisi sanoa toisin, Jack vastasi huokaillen. Mutta vanha totuus on se, että ensimmäinen askel janon voittamiseksi, tai pahimman vihollisen niin kuin julistit, on ongelmasi myöntäminen. Kyllästymiseen asti toistamasi valitusvirtasi nimittäin kuuluivat tänne ulos asti, ja niiden olisi korkea aika jo loppua korviemme säästämiseksi, Duke totesi letkeästi, mutta totuusperäisesti. Tiedättekö mitä samaa toistaville tapahtuu Black Riverissä? Heistä näkee sen jälkeen läpi, ellei toista ja vedä itse asetta ja ammu muita ensin. Jumalan kiitos siis, että et sinä asu pääkaupungissa, Clint murahti mielipuoli mässävillä. Tai ehkä olisi parempi, että asuisit, Duke totesi ja räjähti suu auki nauraa höröttämään Clintin kanssa. Jackinkin suupielet kävivät hetken aikaa hymyssä. Matthew puolestaan ei tajunnut, miksi hänelle naurettiin. Hardi oli ollut oikeassa, niin kuin lähes aina. Raitis-ilma ja Clintin vitsaileva poppoo olivat pohjamudissa menneisyyden kummitustensa kanssa painiskelevalle miehelle parempaa seuraa sekä lääkettä kuin tyhjenevät tuopit. Jack, sinä olet menossa kohti oikeaa tietä, kohti janon voittajan tietä, jos kuuntelet Hardin viisaita sanoja. Klint totesi yhteenvetona ja taputti Jackie olkapäälle kunnon läimäisyin. Ja voittajan tielle meneminen, se on kuule miehen teko se hän kehui, sanoen miessanan niin miehekkäästi kuin mies vain miesten kesken kykeni. Jack oli kiitollinen Clintille tuesta. Entisen sheriffin, toisin sanoen urhean toverin Jeff Villeroin menehtymisen jälkeen, härän silmä Clint Hanningan oli Miss Townissa kyyppari Warren lisäksi lähimpänä sitä, mitä varttunut mies saattoi kutsua ystäväkseen. Siitäkin huolimatta, että Clint vinoili useammin kuin riittävästi. Clint oli lähimpänä ystävää, sillä hän oli persoonastaan ja teoistaan huolimatta aina Jackin tukena, kun tämä apua tarvitsi. Sitä paitsi olihan heillä yhteinen harrastuskin, Hardin salunassa notkuminen, tosin Clintillä ilman ongelmaa liiallisen keittoilun kanssa. Miehet pelailivat muutaman kierroksen pokeria hiljaa, Jackin humala kohti laskua pikkuhiljaa kääntyen, kunnes Kydo Lubakin uninen korahdus herpaannutti heidän huomionsa. Box se siinä vaan vetää päivästä toiseen hirsiä. Voisinpa minäkin vaan ummistaa silmäni menneille ja nukkua lopun elämääni vailla huolen häivää. Jack totesi huokaisten. Voisi olla aika pirun pitkäveteistä se sellainen elämä, Clint kommentoi ollut huikan pullon suusta otettuaan. Pyh, ja elämäkö Miss Laytonissa noin muuten on jotain muuta kuin pitkäveteistä, Duke kettuili. En ole nähnyt bakia hereillä sitten laman alun. Ei hän ole varmaan vuosikausiin liikkunut tuosta rottien nakertamalta penkin pahaselta yhtään mihinkään, Clint sanoi. Minä olen nähnyt bakin vain kerran hereillä. Siitä on tosin jo aikaa. Se oli silloin, kun tulit viimeistä kertaa vaimosi kanssa tänne. Duke muisteli kolmannen perättäisen korttipelivoittonsa perään ja silmäili Clintia. Clint hiljeni ja hänen kuivat suupielänsä jäykistyivät viiva suoraksi. En välittäisi puhua hänestä nyt. Hän murahti totisesti, viitaten edes menneeseen vaimoonsa. Pahoittelen huolimattomuuttani, Duke totesi kädet pystyssä ja alkoi ajatella omia naisiaan, maksullisia sellaisia. Mitä jos jollekin heistä kävisi samalla lailla kuin Clintin paremmalle puoliskolle? Tulla nyt rosvojen ampumaksi kesken piknikin. No mutta, Jack aloitti, kääntääkseen keskustelun takaisin kuolavaluen kuorsaavaan vanhaan jäärään. Jos Buck on harvoin hereillä, vielä harvemmin hän avaa suutaan. Toisin kuin minä elämän kertoineni, hän jatkoi niin itse ironiseksi heittäytyen, että oli yllättyä itsekin. Mutta vaikka Buck ei paljoa puhu, hän ei myöskään koskaan turhia höpöttele. Aina kun mies avaa sanaisen arkkunsa, sisältö on täyttä asiaa, Duke kehui yhdet bakille, Clint sanoi ja kilaatti juomiaan Dukein sekä Massevin kanssa. Jackin korvissa kilahti niin, että janoa oli todella hankala painaa unholaan. Hän yritti voittaa janon tunteen ajattelemalla poikaansa, Jonesi mäkkien siitä. Toivottavasti poikaparkka pärjäisi seikkailuillaan. Mitä Jonesille muutenkaan kuului, Jack ei tiennyt. Kulkiko hän vielä yhtä matkaa Clintin pojan paukapää Kallum Hanninganin kanssa. Oliko Jonesi kunnossa tai Kallum? Oliko Jonesi saanut töitä? Oliko hän löytänyt tyttöystävää tai mitään muutakaan, mitä he olivat Kallumin kanssa lähteneet maailmalle etsimään? Ja ajatus, jota Jack kammoksui eniten, heräsi myös hänen mieleensä kaiken muun rinnalle. Ei kai Jonesi vain ollut retkahtanut alkoholin petolliseen maailmaan, kuten isänsä. Jackin keskittyminen ei pysynyt korteissa ollenkaan. Vaikka hänellä oli hyvä käsi, suora, hän ei ollut kartalla ollenkaan. Hän huokaisi ja kysyi Clintiltä. Oletko sinä kuullut kallumista mitään? En tuon taivaallista moneen monituiseen kuukauteen. Ei pojan kloppi enää soittelekaan samaan malliin kuin ennen. Ei ole puhelin pirissyt tai sähköposti kilissyt. Varmaan viimeksi olemme jutelleet kevään korvilla et sinäkään ole pahemmin kuullut Jonesista. Olenko oikeassa? Olet. Lähdön hetkellään Jonesi lupasi lähettää minulle säännöllisesti viestejä kuulumisistaan. Mutta minunkin puhelimeni on ollut mykkänä ties kuinka kauan. Ja jos lähetän hänelle viestin, hän ei vastaa. Jack valitteli. Pyh, tämä taurinen peräreikä on vaan niin peräkorvessa, ettei täällä pelaa verkkoyhteydet. Jos siellä on jotain mastoja kaatunut myrskyissä, niin ei kukaan niitä vaivaudu Miss Leitonen korjaamaan. Duke puuskahti ja saattoi olla osittain oikeassa, vaikka kaukaa hajatulta väite tuntuikin. Tulisi edes vanhan liiton kirje, mutta ei ole kirjekuoren puolikastakaan postilaatikossa näkynyt, jossa lähettäjänä lukisi Johnesi Mackenzie. Jack jatkoi käsiään levitellen. No aika harva postinkantaja tänne kylänpahaseen mitään postia vaivautuu kantamaan. Duke jatkoi kyynisenä. Luulisi, että edes kerran kuukaudessa lahtaisi viesti, jossa lukisi, kaikki hyvin, isä. Mutta ei. Siksi olenkin niin altis rätkahtamaan pulloon, hardilla tai kotona. Näin ainakin perustelen itselleni, muun muassa. Mutta joka tapauksessa, Jonesin ja Kallumin viimeisistä kuulumisesta on jo niin pitkä aika kuin iäisyys toimettomalle miehelle. Joka päivä minä vain odotan kuulevani jotain pojastani mutta edes minkäänlaiset huhut eivät kulje tänne peräkorpeen. Jos vain saisin tietää, että se on esiin olevan kunnossa. Minulla olisi yksi syy vähemmän taltuttaa huoltani huuhtelemalla sisuskalujani Hardin liitkuilla saati piilopulloillani. Jack kertoi valittelevaiseen sävyyn. Ehkä poikasi kirjoittelee äidilleen sinun sijaasi. Naiset ovat oveliakettuja maalailemaan rähjäistä kuvaa eksmiehistään siinä mielessä, ettei sinun kaltaistesi miesten kanssa passaisi olla missään yhteyksissä. Ja nuoren pojan mieli on vahvan naisen vaikutukselle altis, Duke pohti kylmästi, kenties sohien kepillä totuuden muurahaispesää. Toivottavasti edes he kirjoittelevat, mutta Ritan pitäisi reiluuden nimissä kertoa minulle, jos hän tietää Jonesin kuulumiset. Poika on kuitenkin yhtä lailla meidän molempien, Jack huomautti Kyllä Jonesi pärjäilee, Clint yritti ärähdellen ja kättä huolettomasti huiskien vakuutella. Miten voit olla varma? Tai mistä tiedät, että oma poikasi on kunnossa? Etkö ole yhtään huolissasi hänestä? Jack haastoi Clintia, kuulostain melkein huolehtivalta äidiltä enemmän kuin rappioituneelta isältä. Totta kai minä mietin, miten Kalilla menee, mutta minä luotan hänen pärjäävän vaikkei hänen misleitoonilainen liika nimensä paljoa lupailekaan. Hän on minun poikani ja Hänninganin jalon suvun miehiä. Hänen isovaarinsa selvisi edellisen suuren laman nälkävuosista pelkällä tahdonvoimalla, hiekkaa ja puun kaarnaa syöden sekä omaa virtsaansa juoden, jos muuhun ei ollut varaa. Hänen vaarinsa taisteli paljain käsin taurinen osa valtion armottoman kuivalla preerialla biisonilla omaa vastaan ja kukisti elukoista jokaisen, hänen isänsä perusti kolmekymppisenä autojen metallitöitä tekevän tuottoisan firman, eikä isä laman tuomasta konkurssista hätkähtänyt, vaan on valmiina perustamaan uuden vastaavan, kunnes ajat jälleen paranevat suotuisammaksi liiketoiminnan kannalta. Cal on Hänningan, ja Hänninganit pärjäävät. Niin kauan, kun Jones ja Cal pitävät yhtä, he pärjäävät, ja he saavat elämältään sen, mitä he ikinä lähtivät hakemaankaan. Usko pois, Jack. Clint mahtaili rinta röyheänä. Uskottava se kai sitten on, Jack totesi haikeana, vaikka saikin Clintin sanoista vähän luottamusta. Tosin Jackia epäilytti, että nuo Hänningänin vaarin ja isovaarin tarinat tuskin olivat ihan täyttä totta. Ne tuntuivat vain enemmänkin oman egon kohentamiselta, samalta mitä jokainen mies häpeilemättä harrasti Miss Leitonissa omalla egollaan. Ainoa tarina, minkä Jack tiesi olevan totta oli Clintin lopahtanut metallipaja. Minulla kuitenkin vain on kutina takaraivossani, ettei kaikki ole sujunut niin kuin pitäisi. Intuitioni tahtoo väkisinkin kertoa niin. Ei kai kukaan poika unohtaisi isänsä noin vain. Oli isä kuinka suuri surkimus tahansa. Jack jatkoi, tietämättä uskoakko omia sanojaan. Sinun ei auta kylpeä sellaisessa murheessa, Mac, josta et voi olla varma. Sinulla on jo ongelmia joten sinun ei pidä kehitellä niitä itsellesi tahallasi lisää. Mistäpä tiedät, ettei Jonesilla ole kaikki niin hyvin, ettei hän vain yksinkertaisesti kiireeltään ennätä olemaan yhteydessä isäukkoonsa. Tiedätkö, hänellä voi olla nuorten miesten aktiviteetteja, eli naiskiireitä Hanninganin pojan kanssa. Jospa he naulaavat siellä päivästä toiseen entistä kauniimpia neitoja niin, ettei muuta kerkeä miettiäkään. Ajattelepa asiaa siltä kantilta, Duke murjaisi Kortti hajosui luodilla otsaan. Älä täytä päätäsi turhalla murheella, niin ei tarvitse sinun pullon huulia liiaksi suudella. Clint täydensi, yllättävän runolliseksi heittäytyen, vaikka runot ja tosimiehet eivät hänen maailmassaan yhteen kuuluneetkaan. Minä kyllä tiedän, ketä Max suutelisi mieluummin kuin ollut pullon huulia, Duke tokaisi virnoillen. Kälättäjäki siitä, jotta mokoma tantta olisi edes sekunnin hiljaa. Clint ehdotti, ja herrat räjähtivät hirnumaan juomat roiskuen. Jack nauroi myös. Matthewkin nauroi mukana, vaikka oli ollut keskustelusta kuutamolla siitä asti, kun viimeksi sulki suunsa. Ei ehkä ihan. Sovitaan, että Mac naulaa kälättäjää, jos hän ei saa neiti de Rodriguezilta. Duke Nalia oli naurusta tyynnyttyään. Kuultuaan nimen de Rodriguez. Jackinkin tarve nauraa loppui. Oletteko herrat hyvät ikinä huomanneet, kuinka Mac aina vilkuilee sairaanhoitaja Jasmine de Rodriguezia, tuota punahehkuvaa metalliakin kuumempaa gimmaa? Aina kun he sattuvat toisiinsa jossain törmäämään, silmät eivät ole ainoa asia, joka miehellä seisoo. Ja katsokaapa vain, heti kun tuosta tummahiuksisesta tiukasta pakkauksesta puhutaan, niin meinaa alkaa jo miehen pää kohota pilviin, vaikkei taivaalla yhtään mokomaa näy, Duke jatkoi ja nauroi. Jack käänsi äkkiä katsensa pöytään, jottei ei vahingossakaan sallisi silmistään näkyä pientä haaveilun välähdystäkään. Välillä voimme jopa kuulla, kun Mac kännipäissään kuiskuttelee itselleen, kuinka niin kovin haluaisin neiti de Rodriguezia ja mitä kaikkea tekisikään tuon daamin kanssa. Miten kukin hoitaisi ja ketä, ja missä asennossa, sillä neiti de Rodriguez on kuulemma niin vapaamielinen. Kuinka Jack suostuisi mukisematta olemaan neiti de Rodriguezin eskorttipoika, alistuen käskyä kuin käskyä tottelemaan. Ja se on niin rivoa tavaraa, että ainoastaan Kydoul Buck on tarpeeksi kypsässä iässä sitä kuulemaan, Duke vain jatkoi. Jack tiesi Duken vain kiusoittelevan, mutta pahinta tilanteessa oli se, ettei hän voinut olla satavarma, mitä kaikkea hän oli mennyt pohjalla olonsa aikana tuiterissa julkisesti mölyämään. Joku taitaa olla vähän kiinnostunut sairaanhoitajasta. Clint yhtyi vinoiluun. Elähän minä, minä vieläkin yritän päästä ritasta yli. Jack yritti kierrellä ja kaarella. Älä nyt viitsi, Mac. Surkeampaa valetta en ole kuullut sitten sen kerran kun kukkoilija Roy Brightman iski tarinaa yksin taltuttamistaan postitoimiston ryöstäjistä. Duke totesi ja nauroi Jackille päin naamaa. Ei Miss edes ole mitään virallista postitoimistoa. Hän mutisi silmästä vettä pyyhkien. Sitä paitsi jokainen täysjärkinen Missleita mies haaveilee de tytöstä. Vapaa taikka varattu, Clint kommentoi eikä siinä ole mitään paheksuttavaa, että mies katselee Jasmin de Rodriguesin perään. Perään nimenomaan, räh, räh. Mutta Mac, sinunlaisesi itsestäsi riippuvaisiin synkkyyksiin valuneella alkoholistilla ja elämästä valittajalla, joka velloo surussa eksakkaansa kohtaan, ei sellaisella miehellä ole de Rodriguesin gimmaan mitään mahdollisuutta, Duke julisti kylmästi. En minä naistani takaisin kaipaa, vaan poikaani. Jack korjasi dukea, samalla paljastaen, kuinka räikeä valhe ritasta ylipääseminen oli sairaanhoitaja Kaunottaren kuolaamisen kieltämiseen. Mutta olet kai muuten oikeassa, hän huokaili, miettien samalla, että ehkä Jasmine de Rodriguez ei tosiaan ollut sellaista naistyyppiä, joka katselisi ruikuttavaa miestä rinnallaan. Ei kukaan nainen olisi sellaista naistyyppiä, että ottaisi miehen, joka vain juo, suree, juo, valittaa ja juo. Jotain oli muututtava, jos Jack mielisi tehdä jotain siirtoja sairaanhoitajakaunottaren suuntaan. Sitä paitsi Jasmine de Rodriguezin saaminen rinnalleen olisi yksi suuri motivaattori päästä janosta eroon, vaikka se kuinka utopistinen tavoite olisikin. Ai että, se on maailman onnellisin mies se, joka pääsee uimaan sen neidin sairaanhoitaja asun alle. Mitä hän de Rodriguezin tyttö tuumaa metallia paljain käsin vääntävästä uroosta? Clint totesi taivaisiin tuijotellen pientä ego juttuunsa lisäten. Tässä pöydässä taitaa istua useampi saastainen sika, jotka haaveilevat uudesta naisesta täyttämään elämänsä tyhjyyden. Pus pus vaan herran silmä, Duke vinoili. Clint naurahti kohteliaisuuden vuoksi, vaikkei häntä naurattanut. Hän pudisti päätään, otti huikan pullosta ja vilkaisi Jackiin, Tämä katseli arvioiden takaisin luodin reijän koristaman hattunsa lierin takaa. He molemmat tiesivät, mitä toinen ajatteli. Sairaanhoitaja kaunotarta vierellään, vaikka se oli kummallekin mahdoton tavoite toteutettavaksi. Jokin muu kuin naishaaveet kiinnittivät korttia pelaavien miesten huomion. Kydo Ulbak korahti kerran unissaan niin, että tukehtua meinasi ennen kuin avasi silmänsä, sen ainoan, jota silmälappu ei peittänyt, hän katsoi makuasennosta tuimasti Misleitaunin Townin pääkadun päähän. Horisonttiin, joka näytti kiehuvan paahtavan auringon keltaisessa kylvyssä. Tuo auringon alta jokin lähestyi likaiselta asfaltilta vaalean ruskeaa hiekkapölypilveä perässään nostattaen. Muukalainen. Kydo Ulbak kähisi, silmä väsyneesti pääkadulle tuijottaen sekä korva ikään kuin lotkahtain. Pölypilven seasta kantautui nimittäin korvia kutkuttavaa bassomaista papatusta, kuin isosta pakoputkesta, johon asennetut äänenvaimentimet eivät olleet sieltä vaimentavaisimmasta päästä. Tuo jumalainen moottorin ääni kiinnitti kaikkien korttia lätkivien äijän kutaleiden huomioon. Eikä aikaakaan, kun muukalainen tuli saluunan kohdalle. Hän ajoi maltillista vauhtia custom chopper-tyylisellä röyhkeällä moottoripyörällä ohi melkomoisen metelin kerran. Kuljettaja oli arviolta kolmessa kymmenissä ja hänen kasvojaan koristivat aurinkolasit, tuuheat mustat viikset sekä sänkiparta. Auringon kuumentamaa päänahkaa puolestaan peitti kiharalle mutkistuva lyhyt musta tukka, joka näytti hölmöltä pöytäseurueen mielestä. Ajoasento oli pyörän pitkän ja melko vaakatasossa olevan etuhaarukan takia hyvin köyryselkäinen. Nahkainen musta ajotakki sekä mustat ajohousut, nahkaanekin Ajobuutsit, ajohanskat ja aurinkolasit loivat miehestä laatuun panostavan ja varakkaan vaikutelman, kuin myös tuo silmiä hivelevä pyöräkin, jolla hän ajoi. Muukalainen ei todellakaan näyttänyt tyypilliseltä misleitaunissa oluen ääressä ärisevältä sikailevalta mieheltä. Hän näytti enemmänkin korkeampetasoisempien elinolosuhteiden kermaperseeltä, joka tuli tänne vain esittämään kovaa jatkää hienoinen pyörineen. Mies ajoi nimittäin ilman kypärää mutta toisaalta noin röyhkeän custom chopperin aisoissa pitäminen vaati ainakin viisinkertaiset pallit standardiin päärään verrattuna. Joten ehkä mies ei pelkästään esittänyt. Muukalainen. Muukalaiset tuovat aina mukanaan säkkikaupalla ongelmia. Buk totesi kähisten moottoripyörän ja kuljettajan kurvattua ohi. Hän kerkäsi vetää hatun takaisin silmilleen, ennen kuin kukaan huomasikaan, ja hänen kuorsauksensa alkoi jälleen kaikua Miss Leitaunin pölyisillä kaduilla. Tiedättekö, mitä epäilyttäville muukalaisille tapahtuu Black Riverissä? Heistä näkee sen jälkeen läpi, ellei epäilyttävä muukalainen vedä itse asetta ja ammu muita ensin. Mielipuoli Matthew päätti kaikki ehdottoman todellakin yllättäen todeta. Tuo muukalainen ei näyttänyt alkuunkaan luotettavalta mieheltä. Tiedän jo nyt, etten pidä hänestä. Clint totesi ja sipaisten kokeili revolverinsa olevan vyönsä pistoolikotelossa varmassa tallessa. Ymmärrän kyllä ihmisten halun poistua Miss onista, niin kuin teidän poikanne tekivät täysi-ikäiseksi vartuttuaan, mutta kuka kumma haluaa tulla tänne kylän pahaseen sisään, Duke pohti, jääden varautuneesti katselemaan moottoripyörän nostattaman pölypilven laskeutumista. Kydoulbakin sanat muukalaisista ja ongelmista ennen salaman nopeaa nukahtamista toistuivat Jackin mielessä väkisinkin. Pärrä pörisee näemä Bear Market Streetia kohti, Duke totesi tyynesti. Tuolla kaverilla on jotain pahaa mielessä. Minä haistan sen, Clint arveli. Pandiitto, Jack ehdotti, vanhojen hyvien aikojen rangerin vaistonsa heräellen. Tuskin pandiittot ajelevat noin näyttävillä pyörillä, Duke kumosi. Tiedättekö, mitä pandiittoille tapahtuu Black Riverissä? Heistä näkee. Sitä ei voi koskaan tietää, minkälaista hiipparia täällä päin liikkuu, Clint keskeytti välin pitämättömästi. Eihän kyllä Salvadorin kaksosten rikollispoppu ja jäseneltä näyttänyt. Sen enempää kuin mitä tuo Massive Darsonin jurisia näyttää viisaalta ajattelijalta, Duke kettuili. Kuulkaahan herrat, Jack totesi ja nousi pöydän äärestä päättäväisesti ylös. Hän asetteli rapistuneen takkinsa ryhdikkäästi päälleen ja laittoi hatun puoliksi silmiensä peitteeksi. Jääkää hän te tänne ryypiskelemään ja lätkimään korttine loppuun. Minä menen sillä aikaa ottamaan selvää, mikä tämä muukalainen on oikein miehiään. Luku kaksi. Öljyn jalostamon omistaja. Ei ollut temppu eikä mikään saada muukalaista kävellen kiinni, vaikka laskuhumala Jackin askelta vielä hiukan hoiperruttikin. Muukalainen oli pysähtynyt kadun kulman ja siitä vielä kivenheiton päähän bensa-asemalle. Moottoripyörä oli pysäköity bensapumpun viereen. Ilmeisesti muukalainen oli juuri tankannut täyteen ja oli maksamassa polttoainetta sisällä myymälässä kassalla, sillä misleitä on oli niin valitettavan kivikautinen, ettei pankkikorttia voinut vilauttaa suoraan pumpulle. Jack pysähtyi katselemaan muukalaisen pyörää tarkemmin. Se oli ylväs menopeli, hänen oli myönnettävä. Muukalaisen chopper oli todellakin custom, isolla seellä. Aivan eri luokkaa, mitä Jackin chopper oli ollut Ranger vuosina rikollisia jahdatessaan edesmenneen sheriffin rinnalla. Muukalaisen pyörä oli väriltään yhtä musta, mitä miehen viikset olivat olleet, mutta etu- ja takahaarukka sekä vanteet olivat kromisen hopeat, pyörä olisi varmasti kiiltänyt niin, että peilikuvansa näkisi, ellei sillä olisi juuri ajattu Miss hiekkapölyistä asfalttia pitkin. Moottori oli tuttuun tapaan kaksisylinterinen, ja voimansiirto moottorista takapyörälle tapahtui hihna vetona. Aika polle, vai mitä? Myymälästä takaisin ulos asteleva muukalainen sanoi itse Jackille, huomattuaan tämän tarkastelevan pyöräänsä kiinnostuneella silmällä. Sellainen polle, mitä tässä kylässä harvoin näkyy, Jack vastasi. 85 hevosvoimaa ja äänekin hurmaa korvat kaasua vääntäessä, sillä voimaa tämän vehkeen moottorissa piisaa kuin pienessä kylässä, muukalainen kehuskeli. Mikä saa noin pramean näköisen pyörän omistajan ajamaan tänne taurinen perämaiden vihoviimeiseen peräkylään vierailulle, Jack vaihtoi aihetta. No, kuka kysyy? muukalainen vastasi äänensävyllä, kuin olisi hyväksyttävää kehuskella moottoripyörällään tuntemattomille, mutta epähyväksyttävää kertoa mistään muusta kellekään vieraalle henkilölle. Jack McKenzie, paikallinen entinen ranger, nykyinen elämässä epäonnistuneen miehen perikuva. Tai Miss Laytownin slangilla, Mac Jack. Jotkut sanovat minua Jackiksi, toiset kutsuvat minua Mäkiksi. Jack esitteli itsensä ja nosti hattua, Muukalainen nyrpisti nenäänsä, tai oikeastaan kasvojaan kokonaisuudessaan. McKenzie vai? Muukalainen tuhahti. Hän vaikutti siltä, kuin jostain syystä inhoksuisi Jackin sukunimeä, kuin hänen suorastaan tekisi mieli sylkäistä McKenzie-nimen kuullessaan. Sepä se, mutta sanot toki Jack vaan. Jack tarkensi ja tarjosi kättä muukalaiselle, puuttumatta liaksi muukalaisen nyrpeään naamaan sukunimen kuultuaan. Selvä, Jack Vaan. Minä olen Mendoza. Juan Manuel Mendoza. Muukalainen vastasi ja puristi kättä reippaalla otteella. Vähän liiankin reippaalla. Vai herra Mendoza? Tiedän sen nimen. Olet sen kuuluisan öljysuvun vesoja, eikö vain? Jack totesi käden puristuksesta vapauduttuaan. Kyllä. Dozen Oilin omistaja jo kolmannessa polvessa. Mendoza vastasi ylpeänä. jalostama Black Riverin erämailla toimii nykyään sinun ohjaksessasi vai? Jack kysyi. Mustaa kultaa on virrannut yhtiön ansiosta ensin isoisäni haltuun, häneltä isälleni ja isältäni tietenkin minulle. Jonain päivänä mustan kullan virran on aika ohjautua puolestaan minulta tulevalle pojalleni, Mendoza kertoi, yrittäen vaikuttaa ylpeyttä säteilevältä Ilman kos sinulla on tällaisina aikoina tuollaisella menopelillä varaa kurvailla, Jack totesi, viitaten lamaan ja pyörään. Ja sinullako sitten puolestasi ei ole varaa edes uuteen hattuun? Mendoza päätti vastata kysymykseen kysymyksellä, tavoitellen leikkisyyttä, mutta kuulostaen Jackin korvissa vain rahtusen ylimieliseltä. Mitä tarkoitat? Jack kysyi kulmiaan kohottaen ja päätään kallistaen. Luodin reikä. Mendoza selvensi, ja katseellaan viittasi Jackin hatun lierissä pilkottavaan reikään päin. Aivan totta, niinhän siinä on. Aurinko välillä häikäisee pistävästi sitä kautta, mutta en halua luopua hatustani siltikään. Hattu on kulkenut kanssani monet matkat ja nähnyt kanssani monet menetykset. Tunnearvoa, tiedätkö, Jack kertoi ja taputti hattuaan kuin ystävää olalle. Mutta Mendoza vaikutti mieheltä, joka käsitti tunnearvon merkityksen eri tavalla kuin valtaosa väestöstä. Mistä luodin reikä on tullut? Mendoza kysyi. No, sanotaan, että muuan Clint Henningan kehu aina osuvansa härän silmään. Kerran hän tähtäsi pyssyllään saluunan tikkatauluun, mutta osui minuun, vaikka istuin hänen takanaan. Jack kertoi naurahdellen, välittämättä tarinan paikkansa pitävyydestä. Todellisuudessa ase, josta luoti oli lentänyt lieriin, ei ollut ollut Clintin, vaan Jackin. Tikkataulun sijaan luodin oli ollut tarkoitus lentää Jackin leuan alta pääkalloon oman liipaisin sormen saattelemana, silloin kun hän oli ollut synkimmillään hukkumassa pohjamutiinsa Jonesin lähdön, Ritan uskottomuuden ja sheriffi Jeff Villeroin menehtymisen jälkeen. Kuitenkin viime hetkellä jokin voima oli estänyt häntä päättämästä päiviään ja saanut kättä heilahtamaan niin, että kova revolverin piippu oli siirtynyt pois painamasta leukaluita kurkun yltä, ja luoti oli lentänyt parran sänkisen leuan sijaan hatun lieriin. Kuka tietää, kenties tuo ratkaisevan teon estänyt voima oli itse janon voima, sillä itsensä hengiltä päästämisyrityksen jälkeen kuppi oli kaatunut niin kovin, että mies itse oli lopulta kaatunut sammuneena lattialle. Sammuneena, mutta henki vielä pihisten. Aivan, aivan, No, enpä ihmettele. Tämä kyllä vaikuttaakin sellaiselta paikalta, jossa rahvaat ammuskelevat huvikseen saluunoissaan vain aikaa viettääkseen. Mendoza totesi vastaukseksi Jackin sepittämään peitetarinaan. Jack tunsi pienen epämiellyttävän pistoksen sisällään. Tuo oli kenties totta, mitä Mendoza sanoi Miss Townista, ja jotkut paikalliset saattoivat vitsailla samalla lailla ajan tappamisesta luodeilla sekä revolverin piipun kärryllä, mutta kun ulkopuolinen tuli heittämään tuollaista huulta se oli vain puhdasta epäkunnioitusta. No mutta, sinä et vielä kerennyt vastata kysymykseeni. Mikä saa noin ylevän miehen reissaamaan tänne rahvaan sekaan? Jack jatkoi keskustelua. Liikun kiinteistökauppa-asioilla, Mendoza vastasi. Vastaus ei herättänyt Jackissa positiivisia tuntemuksia, Ajatko sinä työntää öljyjalostamolle sen lisäliiketoimintaa Miss Lay Towniin vai? Hän uteli sellaiseen sävyyn, kuin ajatus herättäisi epämiellyttäviä väreitä selkäpiissä. En etsi kiinteistöjä täältä öljybysneksen näkökannalta, vaan sijoitus mielessä. Tämä kyllä kuulema pursuaa ihmisiä, jotka haluavat lähteä täältä livohkaan hinnalla millä hyvänsä. Toisin sanoen, täällä on vinopino juoksevia talonmyyjiä, Olin ollut yhteydessä jo muutamiin talonmyyjiin ja tulin katselemaan myynnissä olevia kohteita paikan päälle. Tarkoitukseni on hajauttaa omaisuuteni sellaiseen muotoon, että se tuottaa itsestään ja että sitä on vaikeampi ryöstää, eli vaihtaa varsinainen raha kiinteäksi omaisuudeksi ympäri taurinen osavaltiota. Nyt laman aikana on paras saama ostaa tuotannon tekijöitä edullisesti. Sitä paitsi misleita on sellaisessa jamassa, että kiinteistöt eivät voi tästä nykyisestään arvoaan enää enempää ainakaan menettää. Mendoza kertoi. Hmm, saan kyllä kiinni ideastasi, mutta varakas öljypohatta vierailemassa laman rappeuttamassa kylässä. Täällä kiertää huhut nopeasti. Saattaa olla, että Salvadorin kaksosten jengillä on jälleen hyvä syy kiinnostua misleitä onista, Jack totesi. Salvadorin kaksosten jengi. Keitä he ovat? Mendoza kysyi, pieni huolen kavahdus äänestään kuuluen rikollisjoukko. Et ole ilmeisesti aiemmin kuullut. Jotain pikkutekijöitäkö? Tässä osavaltiossa pesi niin paljon rosvoja, etten voi millään tietää kaikkien heidän järjestöjensä nimiä. Mendoza tuhahti, tavoitellen vähättelevää sävyä. Annapa siis rahvaan sivistää sivistynyttä, Jack näpäytti. Salvadorin kaksosten jengi. Se on porukka täynnä kylmiä ja tunteettomia ryöväreitä, Viimeisimmät vuodet he ovat pitäneet hallussaan koko Taurinen eteläpäätyä aina Rastikoltin kaupunkiin asti, eli noin kymmenen osaa koko osavaltiosta. Vanhoina hyvinä aikoina, ollessani vielä Ranger, taistelin varsin usein Miss Leitaunin silloisen sheriffin Jeff Willeroin rinnalla heitä vastaan. Ah, niitä aikoja. Jeff Villeroy ja Mac Jack. Miss Leitaunin kovin kaksikko, joka piti Salvadorin kaksosten lurjukset kurissa ja herran nuhteessa. Sheriffin, minun ja muiden rangereiden toiminnasta huolimatta. Koko porukkaa ei ole tähänkään päivään mennessä saatu vielä kukistettua. Joukkoa johtavat kaksoset, Leonard ja Dylan Salvador, lyhyemmin Leo ja Dio Salvador. He ovat etsintäkuulutuksista ja lukuisista kiinniottoyrityksistä huolimatta vielä vapaalla jalalla. Heidän päästään luvatusta palkkiosta välittämättä he ovat pitäneet joukkonsa pystyssä ja värväävät aina vain lisää ja lisää päitä jonon jatkoksi. Lukemattoman monet miehet, ihan kunnon miehet nuoresta vanhaan, tallirengistä talonomistajaan, ovat lamannalla sortuneet ja liittyneet tuon rosvojoukon riveihin. Minäkin tunnen, tai tunsin, Miss Laytownin asukkaita, jotka ovat varakkaamman elämän himoissaan ryhtyneet rikolliselle polulle, ja minä vain sydämeni kyllyydestä toivon, ettei maailmalle onneaan etsimään lähtenyt oma poikani ole sotkeentunut mokomien Salvadorin syöpäläisten riveihin. Salvadorin kaksosten jengin pahanteon kohteeksi saattavat päätyä niin pankit, saluunat sekä majatalot kuin myös yksittäiset ihmiset tai heidän kotinsa. He tekevät suurin joukoin aseellisia ryöstöjä tai kidnappauksia tai kiristyksiä. He toimivat kuin eläinlauma. Eivät kovin viekkaasti, mutta voimalla, rytinnällä ja yhteispelillä. Aina isolla joukolla. Motiivina heillä on saada rahaa ja naisia. Tosin sitähän kaikki miehet haluavat massia ja mainiota piparia. Laman aikana on vaikea saavuttaa tuota tavoitetta mitään muuta kuin rikollista tietä pitkin. Joten Salvadorin kaksosten jengi ei ole mikään pieni preerialla käryävä biisonin torttu. Alati kasvava joukko he ovat, johon on syytä suhtautua varauksella, eikä mitään pikkutekijöitä, Jack kertoi. Vai niin, Mendoza puuskahti ja vaikutti punnitsevan mielessään, olisiko moiset pikkutekijät hänelle uhaksi. Vaikka tuo Salvadorin tusina poppo sattuisikin rötöstelemään täällä päin, ja vaikka heidän takiaan potentiaalisille sijoituskiinteistöille kävisi jotain turmiollista vahinkoa, se ei silti hävittäisi koko omaisuuttani sikarin savuna tuuleen. Vain sen osuuden, joka sijaitsisi Miss Sitä paitsi rikollisia pesi tätä nykyään jokaisessa kylän pahasessa, mitä taurineen on pystytetty, hän sanoi puolustuksekseen. Ehkä niin, mutta oletko sinä itse henkilönä turvassa? Voihan Salvadorin tusina poppoo napata sinut ja kiristää sinulta vaikka kuinka paljon omaisuutta uhkaamalla henkeäsi, Jack huomautti. Eikö teillä juuri sitä varten ole täällä sheriffi Reince Reineen valvomassa lakia, että kyläläiset ja vierailijat pysyvät rötöstelijöiltä turvassa? Mendoza vastasi Ivailen ja hymyili hieman ärsyttävästi eivät he puskista tulevaa yllätyshyökkäystä kerkeä estämään, jos sellainen kohdalle se sattuu. Jack vastasi ivailusta hätkähtämättä. Jos mokomat virkavallan vellihousut eivät minua auta, niin viime kädessä olen kyllä valmis puolustamaan itseäni. Ei olisi ensimmäinen kerta, kun pune yritettäisiin ryöväysaikeessa käydä. Mendoza totesi itse varmana, käsin punottua puukon tuppiaan vyöllään hipaisten. Olkoon sitten niin, Tapahtuupa mitä vain, pidä itsesi poissa Salvadorin kaksosten jengin tieltä, jos pitkään meinaat Miss Townissa vierailla, Jack kehotti. Niin teen, eikä huolta, en aio tuhlata täällä aikaani yhtä yötä pidempää, Mendoza totesi melkein kuin ylpeillen. Jälleen kerran miehen sanoissa oli huomattavissa epäkunnioitusta kylää ja sen asukkaita kohtaan. Niinpä niin, Jack totesi ja työnsi kätensä nuhjuisen päällystakkinsa alle pukemansa kauluspaidan rintataskuun. Palaako? Hän kysyi Mendozalta ja tarjosi tälle sätkää. Mendoza kieltäytyi päätä pudistamalla. Kunnon mies polttaa sikaria eikä mitään rahvaiden pilipalipötkylää, hän totesi, tavoitellen vitsikkyyttä, mutta onnistuen jälleen vain loukkaamaan. Kuten haluat, oli Jackin tyyni vastaus olkapäiden kohautuksen ja yhden hatun alta käyneen terävän katsahduksen kera. Hänen olisi tehnyt mielisytyttää sytkärillään Mendoosan viikset samalla leimauksella tuleen, mitä sätkäkin. Hoidahan kiinteistöasiasi, pistä sen jälkeen levoksi ja tule auringonlaskun jälkeen Hardin saluunaan. Siellä on meno päällä iltaisin, musiikkia, juotavaa ja hyvää porukkaa. Sen jälkeen sinun kaltaisesi jäykän itse mielestä, missä leitä on saattaa olla ihan mukiin menevä paikka. Jack naurahti ja taputti Mendoosaa selkään. Tämä kavahti, kuin olisi saanut Jackin kädestä jonkin kulkutaudin. Rohkinen epäillä, Mendoza kuittasi, puisteli takkiaan, puki aurinkolasit silmilleen ja hyppäsi takaisin moottoripyöränsä selkään. Pidä hyvä huoli pyörästäsi. Salvadorin kaksosten jengin ohella täällä päin voi liikuskella jos jonkin jonkinmoista pitkäkyntistä, jota pyöräsi pihistäminen ja rahaksi vaihtaminen saattaa kiinnostaa. Jack totesi moottorin käynnistämisen ärinän päälle. Mendoza kääntyi hitaasti katsomaan Jackia, kulmat kohoten lasiensa takana. Vihjailetko sinä nyt kenties, että minun olisi syytä suhtautua sinuunkin varauksella? Hän kysyi epäröiden. Haha, en. Jos jommankumman meistä olisi pakko valita ryöstäjän rooli, niin se olisit kyllä siinä, Jack kuittasi vastaukseksi. Mendoza pudisti päätään tuhisten, tuikkasi moottorin rikastimen off-asentoon ja kurvasi maisemaan moottori jylisten. Luku kolme. Keskustelusta käsirysyyn. Aurinko painoi mailleen ja iltahämärä lankesi peittämään Miss Townin kadut sekä kujat alleen. Tähdet tuikkivat kirkkaina pilvettömältä taivaalta, aivan kuin Hardin Salunan viimeisiä vetelevä sähköllä toimiva nimikko kylttikin. Hardin Saluna, puolessa välissä Misleitaonin pääkatua sijaitseva juottola. Se oli koko kylän pahasen keskus. Se oli keskus melkein maantieteellisestikin. Se oli kylän ydin ja sielu. Kurjien ja kuumina pahtavien päivien jälkeen kyläläiset kokoontuivat sinne istumaan, juomaan, ärisemään, turisemaan ja nauramaan. Tosin ihan kuin he eivät olisi tehneet sitä jo keskellä päivää, etenkin muuan Mackenzie ja Hänningän. Hardin saluna yhdisti väkeä. Se yhdisti kyläläiset yhdeksi, ei voi sanoa isoksi, mutta kuitenkin yhteen kuuluvaksi joukoksi. Vapautuneisuus ja veljeys huokuivat paikan ilmapiiristä, kun ihmisten tarinat kajahtelivat ilmoille suusta sun toisesta, siinä missä ilmoille kajahteli myös juomalasien kilinä sisältö lattialle läikkyen. Tämä lauantainen ilta ei ollut mitenkään poikkeus. Tupa oli täynnä, jokainen vanha olut sekä tervatynnyri, jota saluunasta löytyi, oli kerännyt ympärilleen joukon ihmisiä istumaan ja seurustelemaan. Osa heistä teki sitä umpituiterissa, osa selvänä ja loput siitä väliltä poika pimputti menemään nopeatempoista musiikkia, samalla yrittäen hyräillä jotain laulun tekelettä rämpytyksensä päälle. Eihän siitä piruakaan tullut, mutta ei kukaan toisaalta välittänytkään. Tuskin kukaan edes kuunteli, sillä ihmiset keskittyivät toisiinsa ja juomiinsa. Nuori pari oli jälleen tullut muhinoimaan vakiopaikallensa aseesta varoittavan kyltin alle, mutta tällä kertaa huulien muiske hukkui yleisen melutason alle säästyipä salunan pitäjä kyyppari varren hardin hermot tällä kertaa. Myös Kydoul Buck Greenbackin kuorsaus jäi huomiotta melutason vuoksi. Hän oli näköjään siirtynyt verannalta sisälle hirsiä vetämään ja asettunut baaritiskin reunan takaiseen peränurkkaan nojaamaan hattunsa alle huomaamattomiin. Huono paikan valinta, sillä pianopoika rämpytti kammottavaa soittoaan vieressä. Buck ei näyttänyt onneksi häiriintyvän, hän olisi varmaan nukkunut kuin tukki, vaikka koko saluuna olisi räjäytetty ympäriltä dynamiitilla tuhannen pirstaleiksi. Korttihai Duke Sharkee oli kerännyt muutaman toverin kanssaan korttia lätkimään toiseen peränurkkaan. He pelasivat rahasta ja yllätys yllätys, korttihain pelimerkkipino oli korkein. Hänellä oli myös kainalo lääppimässä häntä ja hän lääppi takaisin. Pelkkää voittoa tuo korttimestarin elämä kun oli pinkkaamilla ostaa maksullinen seuransa vain muille äijän kutaleille leveilläkseen. Duken seurueen viereisessä pöydässä, tai tynnyrin ääressä, aikaa tappoi kukkoilija Roy Brightman. Hänellä ei ollut kaltaisiaan huulen heittäjiä seurassaan istumassa, joilla hän voisi kehuskella mielivaltaisesti keksityillä hurjilla naulaustarinoillaan. Hänen oli tarinan iskian sijaan tyydyttävä olemaan tarinan kuulia, ja jutut, joita hän kuunteli, Liittyivät siihen, kuinka Taurinen pääkaupungissa Black Riverissä näkee kenestäkin läpi, riippuen siitä, kuka vetää aseen ensimmäisenä esiin. Ne tarinat tulivat tietenkin kenenkään muun kuin mielipuoli Massey of Darsonin suusta. Kukkuelija Roy olisi silmin nähden mieluummin kuunnellut lähellä istuvan naiskolmikon, suupaltti susi Gablerin, angsti S. Jabberin ja kälättäjä Kisi juoruilua kuin mielipuoli Massevin jorinoita, vaikka koko illan. Myös Miss Leithownin isot herrat olivat tulleet illan viettoon Hardin saluunaan. Kylän pankkiiri, pormestari ja nykyinen sheriffi istuivat omassa pöydässään savukkeidensa sakean sumupilven keskellä, naureskellen omille jutuilleen niin, että herrojen mahtavat kaksoisleuat muuttuivat kolmoisiksi. Heidän savukkeidensa huurut leijailivat myös baaritiskin äärelle, jota vasten härän silmä Clint Henningän nojaili ison kaljatuopin kahvaarpisessa arpisessa kuiva-ihoisessa kourassaan. Juttu seuranaan muutama paikallinen patu. Minun isäni oli 1990-luvun lännen nopein ampuja. Yksi patuista julisti sormi pystyssä, päivän selvässä tuiskeessa. Pah, isäsi oli korkeintaan ysärin nopein tulija, kun sinäkin olet tähän maailmaan kerennyt sikiätä. Clint ärisi kuittaukseksi ja alkoi sitten leveillä omilla ampumistaidoillaan patuille. Hän kertoi mahtipontisesti elehtien, kuinka hän ansaitsisi olla aseiden käsittelytaitojensa ansiosta ranger ja ottaisi kovimmatkin pahantekijät omin kourin kiinni, vaikka joutuisi painemaan kokonaista rosvojoukkoa ja siinä kyljessä kymmentä villibiisonia vastaan. Höpöjä kehuskelevan Clintin vieressä, tiskin ääressä baariakkaroilla istuen, aikaa tappoivat puolestaan Jack ja hänen seuralaisensa. No, mitä pidät paikasta? Jack kysyi seuralaiseltaan nyrkkinsä nojaten ja tämän nihkeää ilmettä huvittuneena tarkastellen. <tuh> oli huon Manuel Mendousan mielipide Hardin salunasta. Niin vain mies oli löytänyt takamuksensa salunan baariakkaralta, vaikkei aiemmin päivällä mitään suurta innokkuutta Jackin kutsuun ollut osoittanutkaan. En tykkää, mutta tähän on tyydyttävä. Ei tällä kotikylän pahassella se taida parempaakaan olla tarjolla juomat ovat roskaa, ihmiset mesoavat ja paikka rapistuu silmissä. Portti on puolikuntoinen ja lattialankut narisevat alla. Kärpäsiäkin pörrää silmissä. Ei Black Riverissä ole tällaista. Kunnon kaupungissa, kunnon saluunoissa ei tarvitse miettiä, kestääkö lattia seuraavan askeleen astumisen tai tuoli istumisen, toisin kuin täällä. Mutta mitä muutakaan tältä peräkylältä voisi odottaa? Lisäksi täällä haisee. Tunkkainen ilma, savukkeet ja humalassa horisevien ukkojen henki sekä hiki. Oikeastaan nuo kaikki voi haastamisen sijaan melkeinpä maistaa, Mendoza tarkensi valittelevaista mielipidettään. Eikä siinä ollut vielä kaikki kritisoitava, mitä Mendozalla oli kerrottavana Hardin salunasta, mutta eräs ääni keskeytti hänen ajatuksensa. Jostain läheltä kuului pöräys, ilmeisesti tiskin toiselta puolelta. Siihen perään kuului kyypparin helpotuksen huokailuja. Mendozan nihkeästä ilmeestään päätellen ei kannattanut samaa tunnetta kuin Hardi uuden saastaisen hajun ottaessa äijien sieraimet hellään syleilyynsä. Toivottavasti tuo ei ole niin vahvaa tavaraa, että se maistaisi, Jack totesi ja nauroi makeasti. Älähän kuule yhtään siinä kuittaille, Mac. Minähän pieren omassa salunassani juuri silloin, kun minua huvittaa, Hardi murahti hyvän tuulisesti vastaukseksi. Ja hei, sinä kutale isosta kaupungista, hän sitten tiuskaisi Mendozalle. Jos sinä kuule sanot jotain pahaa paukustani, niin saat tarjota koko saluunan väelle uuden kierroksen tai kaksi. Ja jos enää sanallakaan morkkaat saluunaani, niin saat haulikosta vatsaasi. Oikein kunnon pusun muiskauksen vanhalta kunnon ystävättäreltäni, niin rautaleidiltä, joka tykkää majalla täällä tiskin hyvässä piilossa, odottamassa mauttamattomana liipaisimen painamista. Sen jälkeen sinusta näkee läpi, kuten muuan mielipuoli tykkäisi sanoa. Mendoza nielaisi. Hardin uhkaus sai hänet menemään hätäkäytölle sekä hiljenemään pingottuneesti. Tuo reaktio sai Jackin ja Hardin hohottamaan kovaan ääneen. No älä nyt säiky iso mies! Hardi hörötti ja heilautti kättä. Huultahan minä vain heitän. Totta kai sinä saat vapaasti sanoa rehellisen mielipiteesi mokomasta paskaläävästäni. Kuka tahansa saa sanoa, kunhan nostavat keittoa en kai minä nyt oikeasti reittäisi maksavia asiakkaitani. Hyvä tietää, Mendoza totesi jähmeästi ja otti huikan konjakkilasistaan, joka oli tyhjentynyt huomattavan nopeaa tahtia siihen nähden, että hän oli lytänyt juoman roskaksi. Sekin taisi sitten olla vain huulenheittoa, se, että Miss Lighthouse on ollut jo vuosikausia tapana, että kylään saapuva muukalainen astuessään sisään salunaan tarjoaa koko paikalla olevalla väelle kierroksen ystävällisyyden eleen, ellen ihan väärin otaksu, Mendoza lisäsi katkeruus äänensävystään paistaen. No totta pirussa se oli vitsi, mutta sinun se upposi kuin veitsi lihavartaaseen, Hardi nauraa räkätti. Senkö takia sinä minut tänne räkälään houkuttelit? Ja minua baarimikon kanssa? Mendoza tuhahti ärsytyksestä, siirtäen katseensa Jackiin. En tietenkään, vaan paremman tutustumisen mielessä, Jack myhäili vinohymy kasvoilleen puskien. Niin varmaan. Eikä varmaan ole sattuma, että paikka on tupaten täynnä viimeistä pöytää ja penkkiä myöten, silloin kuin muukalainen tarjoaa perinteiden mukaisesti, Mendoza tiuski. Jack ja Hardy nauraa hekottivat yhteen ääneen. Pyh. Rahvaat paikalliset ja heidän ala jekkunsa. Mendoza kihisi itsekseen ja nykäisi lasinsa tyhjäksi. Pistähän toinen. Hän sitten huikkasi Hardille. Kierros koko talolle, kun Hardi täydensi. Vain minulle, kiitos, Mendoza vastasi äreänä. Eikä aikaakaan, kun uusi konjakki annos vanhassa lasissa oli ilmestynyt Mendozan eteen kenties korkeammalla hinnalla mitä paikallisille tarjoiltaisiin, ja tämän pankkikortti vilahtanut Hardin maksupäätteessä. Älä nyt leikistä suutu. Anna kunjakin viedä kiukkuinen mies mukanaan ja hilppään miehen tulla tilalle. Jack kehotti ja taputti Mendozaa olalle pari kertaa. Yllättäen Mendoza ei kavahtanutkaan rahvaan kosketusta olallaan. Ehkä mies alkoi osoittaa rentoutumisen merkkejä, vaikkei paikallisten huumori hänelle uponnutkaan tai sitten nenässä tuoksuva ja huulien väliin sulkeutuva konjakin virta juomalasista alkoi tehdä tehtävänsä ensi ensiaskelia. Lause, jonka Jack oli sanonut Mendozalle, sai Hardin katsahtamaan häntä tuimasti, kuin ankara isä katsoisi lastaan. Muista jano ja siihen sortumisesta koituvat ongelmat, Mac. Muista sopimus, vaikka illan tunnelma olisikin kupin kaatamisen arvoinen, tosimies ei anna periksi. Hardi totesi tiukasti. Jack vastasi siihen nyökkäämällä tyynesti, katsellen haikeana Mendousan huikka kerrallaan tyhjentyvää konjakkilasillista. Lasillista, joka voisi parasta aikaa kaatua Jackin kurkusta alas, jos asiat olisivat edes jotenkin toisin. Vaikka se Jackista työläältä tuntuikin, hänen oli pystyttävä vastustamaan kiusauksensa. Nyt ei passanut ottaa uutta edellisen perää enää tänään, jos pohjalta haluaisi vielä jonain päivänä kivuta ylös. Sitä paitsi hänellä oli alkukantainen tarve olla Hardin silmissä tosi mies ja aika monen muunkin silmissä. Onneksi Hardi oli olemassa ja piti kurjat Jackin heikkoina hetkinä kuin ankara isähahmo. Alkoholiongelmia kenties, Mendoza kysyi Jackilta vaivihkaa, katse huulillaan tiuhaa tahtia käyvän juomalasensa takaa tuikkien, hän oli huomannut, kuinka Jack oli äsken vilkuudut himoiten konjakin lainehdintaa. Naulan kantaan. Isitellessäni itseni sanoin olevani tätä nykyä elämässä epäonnistuneen miehen perikuva. Epäonnistumisen takia minä elän valtavan tyhjyyden keskellä. Ja tuo tyhjyys on yritettävä täyttää jollain. Ja milläpä muulla sitä Miss Laytownin kaltaisessa perälässä täyttäisi kuin alkoholilla, Jack vastasi huokaillen. Et ole ainoa tapaamani ihminen, jolla on vaikeuksia alkoholin kanssa. Tunnen erään tyypin, jolla on aika ajoin myös ongelmia. Näen hänet aina, kun katson peiliin. Mendoza avautui yllättäen. Ai niinkö meinaat? Jack kysyi kiinnostuneena. Kyllä, isoisen ja isän menestyksen paine pakottaa hartioilla. Dase noilin tuottoisa johtaminen on stressaavaa. Aina kun olen stressaavassa tilanteessa juo. Mendoza kertoi lyhyesti, päätään pudistellen ja paiskaten lasin normaalia kovemmin tiskille. Taisi olla aiempi ylpeä suhtautuminen sukupolvien välisen aseman periytymiseen osittain vain esittämistä, silloin bensa asemalla. Koetko sinä tämän hetken stressaavaksi, kun konjakki noin kovin maistuu? Jack uteli. Baarissa istumisen sinunlaisessa juonittelijan seurana? En, Sijoituskiinteistöjen etsimisen ja ostamisen? Kyllä. Mittavan omaisuuden varjeleminen on kuule stressaavaa puuhaasee. Koko ajan joku on kinuamassa almuja siellä sun täällä, tai sitten juonittelemassa selkäni takana tilinni tyhjentämiseksi. Varkkaana on tosiaan syytä olla varoillaan rosvojenkin varalta, kun mokomat tunkevat ihan kotiovestani sisään, Mendoosa vastasi. Sitäpä juuri Salvadorin kaksosten jengistä sinulle aiemmin varoitin. Jack totesi. En usko, että kotiini tunkeutuneet rosvot kuuluivat kertomaasi poppooseen, jos heikäläiset eivät kerta pesi pidemmällä, mutta jotain vastaavia ryövärin riekaleita olivat kuitenkin. He olivat nuoria pojankloppeja vasta, hyvä jos juuri ja juuri täysi-ikäisiä. Kerro lisää, Jack vaati kohteliasti ja nojautui pykälän lähemmäs Mendozaa. Mendoza kiskaisi konjakkilasinsa loppuosan yhdellä huikalla tyhjäksi, Aatamin omena kurkussa heilahtain. Ilmeisesti ryöstöyritys kaiveli miestä. Sitten hän pyyhkäisi suun ympäryksensä kämmeneensä ja alkoi tyhjentää sanaista lipastaan. Siitä ei ole edes kauaa aikaa, vain puolitoista viikkoa. Oli yö ja minä olin kaikessa rauhassa vetämässä sikeitä kodissani Black Riverin esikaupunkialueella. Kuulin jossain vaiheessa lasista särkymisen ääntä. Ensin luulin särkymistä uneksi tai unihalvaukseksi, mutta pian tajusin, että jotkut heittivät tiilen kokoisia kiviä ikkunastani läpi. Mietin vain, että mitä ihmettä. Ja yhä enemmän aloin ihmetellä, kun takilla suojattu nyrkki löi loput ikkunastani säpäleiksi kivien viskomisen perään. Sen jälkeen ikkunasta kiipesi sisään kaksi huivilla, aurinkolaseilla, kasvomaalilla ja hatuilla kasvonsa peittänyttä pojankloppia. He huomasivat minut ja alkoivat keskenään huutaa kilpaa. Kädet ylös, tassut kohti kattoa! Samalla osoitellen arvaamattomasti ja hyvinkin epävarman oloisesti pistoileillaan ympäri kehoani. Nuo kaksi kloppia vaikuttivat siltä, etteivät alkuunkaan tienneet, mitä olivat tekemässä. Ehkä eivät he olleet ryöstäneet aiemmin ketään. Ilmeisesti lama voi ajaa miehen epätoivoisiin tekoihin, oli tämä varttunut tai varhainen. Nämä pojanpenteleet vaativat minua nousemaan sängystä ylös ja avaamaan tietokoneeni. No minä nousin ja sanoin läppärini olevan työhuoneessani. He kävelyttivät minut sinne asein uhaten, mutta heidän vaatimuksensa eivät loppuneet suinkaan siihen. He olivat kirjoittaneet muistilapulle ylös jonkin tilinumeron. Enemmän vapisevainen pojista tyrkytti muistilappua tärisevin käsin naamaani ja vähemmän vapisevainen tunki revolverinsa piipun ohimooni kuin yrittäisi painaa sitä kallostani läpi. Jälleen kerran he huusivat jotain uhkauksiaan kilpaa. Sen verran sain hätäisestä pulinnasta selvää, että he halusivat minun kirjautuvan tietokoneellani verkkopankkiini ja tekevän tilisiirron muistilapussa lukevalle tilinumerolle välittömästi. Minä totesin vain, selvä, mutta tietokoneestani on akku loppu. Sitten käänsin katseeni muistilappua tyrkyttävään pelokkaamman oloiseen kaveriin ja pyysin häntä hakemaan tietokoneen laturin vuoteeni viereisen yöpöydän laatikosta. Mokoma typerys nieli syötin. Miksi minä muka säilyttäisin laturia makuuhuoneessa, jos tietokone oli työhuoneessa? Kun muistilappukaveri käänsi selkänsä minulle ja lähti kivittämään yöpöydän luo, tartuin ohimooni asetta tunkevaa kaveria äkisti kädestä. Väänsin ennen kuin hän kerkesi tehdä mitään. Nappasin aseen, ja yhtäkkiä roolit olivatkin kääntyneet päinvastaisiksi. Minä osoitin häntä piippu pääkallossa kiinni. Muistilappu kloppi havahtui tajuttuaan, ettei kaikki ole enää hyvin heidän kannaltaan. Hän kääntyi takaisin ja näki toverinsa olevan nyt minun hallussani. Ja mitä teki muistilappukaveri tilanteen tajuttuaan? Mukoma pelkuri lähti luikkimaan pakoon, minkä kintuistaan pääsi. Minä sain tilanteesta tarpeekseni. Löin pistoolin kahvalla haltuun ottamaani poikaa päähän niin, että tältä pimeni vintti. Sitten yritin ampua pojan aseella haavoittavasti pakoon luikkivaa kaveria. Jalkaan, että karkuun pötkiminen tyssäisi. Mutta jalkaan raapaisseesta laukauksesta huolimatta. Tuo liukas pentele kerkesi syöksyä rikotusta ikkunasta ulos ja pinkoa piiloon pimeyteen. Olisin halunnut toimittaa molemmat roistoklopit poliisille, mutta tuon pakoon pötkineen pojan takia se ei onnistunut. Toinen poika, sekin löin tajun kankaalle, Sentään päätyi Black Riveriläisten rangereiden käsiin soitettuaan heidät kotiini hakemaan tajuttoman rikollisen haltuunsa. Virkavalta passitti tajuttomaksi lyömäni pojan kaupungissa olevaan Hangman's Receptionin vankilaan odottamaan oikeuskäsittelyään ja hirttotuomiotaan. Pakoon pötkineestä klopista puolestaan tehtiin etsintäkuulutus. Vaikken ryöstöyrityksen hetkellä nähnytkään karanneen pojan kasvoja, häneltä jäi tärkeä todistuskappale kotiini. Nimittäin muistilappu johon oli rustattu tilinumero. Olin yhteydessä Black Riverin poliisiin sekä pankkiin ja pyysin pankkia selvittämään, kenelle tili kuuluu. Siinä ei kauaa mennyt. Nyt tiedän täysin, kuka karkuun pötkinyt poika on ja miltä mokoma ryövärinne riekalle näyttää. Tuo klopin typerys oli kirjoittanut nimittäin henkilökohtaisen tilinumeron lapulle. Ei ryökäleillä paljoa järkipäätä pakottanut. En usko, että hänen kiinni menee kauaakaan, Etenkin jos mokoma hölmöläinen on jäänyt lymyämään Black Riveriin, tai jos hänen jalkansa haavoittui vähänkin vakavammin. Ja jos sheriffi rangereineen ei karkulaista löydä, pirviäkö minä itse etsin hänet käsiini ja toimitan vankilaan niskavilloista raahaten? Ei muuta kuin ryöstäjä toverinsa sellikaveriksi mätänemään oikeuskäsittelyjen ajaksi ja kuoleman tuomiotaan odottamaan. Olen varma, että molemmat klopit pääsevät heittämään henkikullalleen pian hyvästit sillä tapauksen pitäisi olla varsin selkeä. Tämän vuoden alussa tulleiden kiristyneiden lakimuutosten myötä taurinen osavaltiossa aseellisen ryöstön tekevä tai aseellista ryöstöä yrittävä henkilö on tuomittava uuden lain mukaan kuolemaan. Eikä minun tapauksessani ole mitään epäselvyyttä siitä, etteikö kyseessä olisi ollut aseellisen ryöstön yritys. Lisäksi kuolemantuomion perusteita vahvistivat kotiini murtautuminen, omaisuuteni tärveleminen ja kokemani henkiset vauriot. Kovat keinot on otettu käyttöön aiempaa lepsummin perustein kuolemaan tuomitsemalla, jotta laman aikana moninkertaisesti lisääntyneet saastaiset rikolliset saataisiin siivottua pois siviileitä häiritsemästä, kun mikään pehmeämpi keino siihen ei ole vielä tähän mennessä auttanut. Minun pitää vain varmistaa, että hirttäjäispäivänä olen yleisössä, kun nuo kaksi kimppuuni käynyttä pojan pentelettä ripustetaan narun jatkoksi. Minä pidän huolen, että olen katsomassa eturivissä heidän räpiköintiään ja buuamassa heille, Jotta mokomat lurjukset viimeisenä ajatuksenaan tietävät, että heidän tekemänsä rikos tuntuu varmasti kovan rangaistuksena, niin kuin pitääkin. Hurja tapaus. Ja levätköön rauhassa nuoret ryöstäjäklopit, kun aika koittaa, Jack muotoili vastaukseksi Mendousan tarinaan. Häntä jäi mietityttämään, oliko Mendousan viimeiset lauseet vain nousuhumalaista uhopuhetta, vaiko totuusperäisiä lupailuja. Mies alkoi nimittäin suunnata kohti merkille pantavaa maistia etenkin kun Hardi oli vaivihkaa sujauttanut jo kolmannen konjakkiannoksen, jonka Mendoza oli ihan alitajuisesti maksanut kortillaan kesken tarinan kerrontansa ja kerennyt jo juodakin puoliksi. No, Jack, Mendoza sanoi. Olen kertonut sinulle itsestäni jo tarpeeksi, ehkä liikaakin. Kerro sinä puolestasi, mikä sinä olet miehiäsi. Mutta ennen kuin Jack ennätti avata suutaan, oman seuransa menettänyt baaritiskin nojaileva Clint puhui hänen puolestaan. Ai mikä meidän Jackimme on miehiään? Hän on kuule onin niin onin pahin rappio. Toimeton päivittäin ahteriaan hardin penkissä kuluttava, Jasmine de perään kuolaava, elämästään valittava miehen repale. Clintkään ei ollut ihan selvimmillään enää, Jack arvioi, kun tuhahtain kuunteli henkilökuvausta itsestään, Tosin ei Clint kovin kauas huti ampunutkaan, joten tuhahtelulle ei olisi ollut sinänsä edes syytä. Kuka on Jasmine de Rodriguez? Mendoza uteli, kolmannen konjakkilasin sisältö tiensä suuhun kiivasta tahtia löytäen. Hän on misleitaunin keskussairaalan pätevin sairaanhoitaja, Jack vastasi. Unohdit mainita, että hän on myös ylivoimaisesti parhaimman näköinen hoitsu, Clint kröhi vierestä. Neiti de Rodriguez on fiksu ja tiukka. Tiukka luonteeltaan siis. Sairaala, jossa hän työskentelee, on aika lähellä tässä. Pari risteystä ja käännöstä vain kohti keskustaa. Lisäksi hän on, Jack jatkoi kuvailua Clintistä välittämättä, kunnes saluunan puolikkaan portin narisevien saranoiden valittavainen narahdus keskeytti hänet. Oikeastaan tuo yksi narahdus hiljensi kaiken muunkin ympärillä kuuluvan mölyn. Lisäksi kaikkien katseet, ainakin miesten, jämähtivät narahtavasta portista sisään astuneeseen naiseen. Hän on... hän, Jack sopersi, Unohtaen täysin, mitä oli ollut sanomassa. Jasmine de Rodriguez käveli sisään kenkiensä korot lankkulattiaa vasten kopisten. Nuomilten neliskanttisen kovat ja korkeat korot korostivat ruskeiden kangashousujen vuoraamia pitkiä jalkoja ja vinon nahkavyön ympäröimää piukasti keinahtelevaa lantiota. Hartioille laskeutuvaa tervan mustaa suoraa tukkaa peitti sulalla koristeltu lierihattu. Rento flanellipaita, jonka kaksi ylintä nappia olivat auki, korostivat hänen terhakkaa poveaan ja suoraselkäistä ryhtiään. Hän kantoi itsensä erittäin jämptisti ja itse oloisesti, hieman miehekkäästikin noin siroksi naiseksi. Kävellessään eteenpäin, kymmenet katseparit seurasivat häntä, kuin katselijoiden päät olisi kiinnitetty häneen naruilla, joita hän pitäisi hallussaan. Hän tarkasteli muutamia silmäpareja takaisin, omilla terävän pistävillä pupilleillaan otsatukkansa takaa, ilme tulkitsemattomana pysyen. Kun katse kohtasi Jackin silmät, mies oli hullaantua, vaikka katsekontakti kesti vain puolisen sekuntia. Ei mahdollisuuksia, Clint kumartui kuiskaamaan oluen hörryisellä hengityksellään Jackin korvaan kun Jack katseli hurmaantuneena baaritiskin kulman jälkeiseen toiseen päätyyn sievästi istahtavaa, hattunsa riisuvaa ja tukkaansa korviensa päältä taaksepäin pyyhkäisevää de Rodriguezia. Vaikkei de Rodriguez ollutkaan saluunan vakioasiakkaita siinä missä muut täällä päivittäin pyörivät tutut naamat olivat, tuo tiskin kulma oli hänen vakiopaikkansa istua. Tuo paikka lähellä hirveää renkutustaan soittavaa pianapoikaa ja hirsiä vetävää kydoulbakio. Kukaan Miss laitaunin miehistä ei häntä saa, oli kuuluvinaan Bakin unista jorinaa kuorsauksen seasta. Uninen toteamus sai vapaalle vaihtaneen sairaanhoitajan hymähtämään suupielet pienelle hymykuopalle hetkeksi kääntyen. Ele ikään kuin viestitti, hyvä niin. Pirtsakka Moktail, Hardi kysyi de Rodriguezilta, johon tämä vastasi nyökkäämällä. Eikä aikaakaan, kun kaikkien egomiesten mielestä jokin äklommakea neitimäinen pinkki litku pikkusateen varjolla kuristeltuna ilmestyi naisen eteen. Kaiken lisäksi se oli vielä alkoholitonta. Eide Rodriguezin tyttö kaipaa elämäänsä sinullaista miestä sähältämään, joten voit jo lopettaa lasittuneen tuijotuksesi ja räpäyttää silmiäsi ennen kuin ne kuivuvat, Clint jatkoi naljailuaan. Minussa on varmasti jokin piirre, jolla saisin hänet syttymään kunhan vain hiukan syvemmältä etsin. Todella syvältä, Jack vastasi haaveksuen. Voi kuule, kälättäjä Kitsi käkler on ainoa typykkä, johon sinulla on Miss He mahdollisuudet. <häärä> Ai miksikö? Koska sinä olet aivan yhtä kova kälättämään päivittäin omista menetyksistäsi, niin tehän voisitte kälättää kilpaa ihan rakastumiseen asti, Clint mylvi ja naureskeli omalle heitolleen. Hänen huumorinsa ei kenties uponut kaikkiin, mutta se oli myönnettävä, että mielikuva ja Jackistä sängyssä, molemmat puhua päälpättämässä omiaan toistensa päälle kesken peiton heilunnan, oli ihan näkemisen arvoinen. Ah, sinun pitäisi olla pikemminkin kettuilija, Clint, härän silmän sijaan, Jack totesi vastaukseksi, malttaen vihdoin irrottaa katseensa drinkkiään nauttivasta derodrikeessistä. Höhö, niin kai sitten. Ja sinun pitäisi olla Mac Jackin sijaan janon Jack, Klint vastasi ja he nauroivat yhdessä. Millainen neitunen se kälättäjä kisi Gackler sitten on? Mendoza huudahti naurun päälle, pykälää vahvemmaksi käyneen nousutuiterin alaisena huojahdellen. Kisi on kuulettua kova äänisin tuosta kolmen juoruavan naikkosen pöydästä. Tuo yllättävän mukavan povekas ja kiharratukkainen kaunokainen, joka itse asiassa vilkoilee sinua vähän väliä pilkä silmäkulmassa ja nilkkaa vilauttaen valmiina höpöttämään sinulle ummet ja lammet niin, että korvasi sauhuavat, Clint ivaili vastaukseksi. Ja toden totta, kisi vilkuili Mendozaa vähän väliä kiinnostuneesti, minkä suunsa käymiseltä kerkesi. Ehkä kisiin ihanne miestyyppiä oli varakkaat muukalaiset. Mendoza ei kisiin kiinnostusta osoittavalle katseelle lämmennyt. Ehkä hän kokinut pikkuisen tuppukylän daameja arvolleen sopivaksi, hän kuittasi tilanteen kulauttamalla kolmannen konjakkilasinsa tyhjäksi viimeistä pisaraa myöten. Mihin me jäimmekään, Jack vai Mac? Vai mikä hemmetti se sinun kutsuma nimesi nyt olikaan? Mikä on ajanut sinut elämään tyhjyyden keskelle, niin kuin itse aiemmin sanoit? Mendoza kysyi, saatuaan pyytämättä neljännen lasillisen konjakkia eteensä ja sen maksettuaan. Hän jorisee sitä täällä joka viikko. Mutta kai sinunkin se ulkopuolisena on kerran kuultava. Clint murahteli vierestä ja otti reilun kulauksen olutta, kenties hermojaan lujittaakseen. Minulla oli ennen kolme tärkeää palaa elämässäni. Jack aloitti Clintistä välittämättä ja näytti kolmea sormea. Poikani, ensimmäinen tärkeä paloistani, lähti elämästäni noin puolitoista vuotta sitten, 2021 ja 2022 vuoden vaihteen aikoihin. Täysi-ikäistyttyään hän halusi lähteä kokeilemaan mahdollisuuksia maailmalle, ja isänä minun oli se totta kai suotava hänelle. Hän otti moottoripyöränsä alle sekä repullisen tavaraa selkäänsä. Kaasukahvaa väännettyään hän suuntasi kohti Black Riveriä, lamaa pakoon, onneaan etsimään, matka tuon vieressäni nojailevan ärisevän kettuilijan samanikäinen pojan vesseli. Minä jäin vain seisomaan poikani pyörän pakokaasun hajuun, toivomaan parasta ja miettimään, että toivottavasti hän huomaisi vilkutukseni sivupeilistään. Joten se oli ensimmäinen poistuva palanen. Jack kertoi ja koukisti yhden sormen alas, kahden jäädessä pystyyn. Eikä kauaakaan poikani lähdön jälkeen, kun vaimoni otti ja lähti 2022 vuoden alussa. Hänkin lähti paremman elämän perässä, mutta eri tavalla. Koska minä en pystynyt laman aikaan riittävää taloudellista turvaa perheelle tarjoamaan, hän rautti paidan nyöräjään rikkaammalle miehelle ja hyppäsi tämän kelkkaan, joten se oli toinen. Hän jatkoi jättäen enää yhden sormen pystyyn. Ja noin vuosi sitten Miss Townin entinen sheriffi ja hyvä ystäväni Jeff Villaroy menehtyi pankkiryöstön yhteydessä käydyssä tulitaistelussa. Kyllä vain, usko pois. Vielä tänäkin päivänä pikkukylissä tapahtuu vanhan liiton pankkiryöstöjä, tai ainakin ryöstöyrityksiä. Asialla oli Salvadorin kaksosten jengi, mikäpä muukaan. Tuo rikollisjoukko oli piinannut kylää jo vuosia ennen kyseistä pankkiryöstöyritystä ja piinaa edelleen tänäkin päivänä aika ajoin. Olivat saaneet lamasta tarpeekseen ja halusivat nousta köyhyyden suosta ylös askel kerrallaan, pankin ollessa askeleista seuraava. Tuona pankkiryöstön yrityksen päivänä Salvadorin kaksosten joukot rynnistivät valtavalla voimalla kylän kaduille. Kymmeniä ja taas kymmeniä miehiä pelti romuillaan pääkatua pitkin ajaen, niin moottoripyörillä kuin autoilla, revolverit ja kiväärit paukkuen, dynamiitit syttyen. He suuntasivat kohti pankkia, ampuen ja hävittäen kaiken eteensä sattuneen pois tieltään, niin miehiä, naisia kuin lapsiakin. Misleitaunin asukkaat, saati sitten sheriff Villeroi ja hänen rangerijoukkonsa minä mukaan lukien, eivät voineet katsoa tilannetta läpi sormien. Hyppäsimme omille rautahevosillemme ja syöksyimme rosvojoukon perään pankille, joitakin kyläläisiä rintamaamme mukaan liittyen. Pankin eteen syttyi valtava tulitaistelu, missä otti vahinkoa niin ihmiset kuin ajoneuvot. Kaatui kyläläisiä kuin rikollisiakin. Aseet savusivat, ikkunat räsähtelivät, ovet saivat uusia ovisilmiä. Meno oli yhtä hullun myllyä. Estimme rosvoja kaikin keinoin pääsemästä pankkiin sisään pankinjohtaja Fergus Wolken. Hänkin puolusti pankkia kuin omaa lastaan. Hän oli tulitaistelun hengessä sielunsa voimin mukana, vaikkei moinen toiminta hänen kaltaiselleen pukumiehelle sopinutkaan. Mutta pienessä kaupungissa kaikki pitävät yhtä, niin pankinjohtaja kuin pummi, silloin kun Salvadorin kaksosten jengiläiset uhkaavat. Tilanne johti lopulta siihen, että rosvot alkoivat ajautua alakynteen ja näkivät kannattavammaksi vetäytyä. Heidät Ketkä olivat päässeet pankkiin sisään, heidät saimme ajettua sieltä väkivalloin ulos. Meissä, sheriffissä, reinsereissä ja kyläläisissä, oli enemmän voimaa ja tahtoa kuin rikollisissa. Misleithownin yhteishenki oli tuona päivänä niin vahva ja kunnioitettava. He, jotka olivat roistoista vielä hengissä, hyppäsivät menopeliensä kyytiin aikeissa kurvata pakoon. Sheriffi Villeroi ei kuitenkaan aikonut päästää rikollisia noin helpolla. He eivät saisi tulla tänne mielinmäärin mellastamaan pankkiryöstöaikeissa ja kuvitella pääsevänsä karkuun kuin koiraveräjästä. Ei, ei todellakaan. Heidät oli tarkoitus yrittää saartaa, napata kiinni ja viedä hirtettäväksi ennen kuin pääsisivät karkuun kylästä. Niinpä Miss Townin kovin kaksikko, Jeff Villeroy ja Mac Jack, ja siinä sivussa muut rangerit. Me hyppäsimme kaikki pyöriämme selkään ja lähdimme ajamaan rosvojen ajoneuvojoukon perään mutta ennen kuin edes kerkesimme enempää miettiäkään heidän kiinni ajamistaan ja ajoneuvojensa renkaiden puhkiampumista, meille kävi valitettava takaisku. Rosvojen joukossa ajoi nimittäin panssaroitu pakettiauto, joka kurvasi silmän kantaman päässä edellämme. Itse Salvadorien, eli Leonardin ja Dylanin auto. Tuon pakettiauton takaoven rikottuun ikkunaan tuetulla tarkkuuskiväärillä ammuttiin meitä kohti. Kuului repäisevä luodin viuhahdus halki ilman. Salvadorit olivat itse liipaisimen painajana. 50 kaliberinen luoti lensi vauhdilla. Laukaus osui sheriffiä rintaan. Jeff Villeroi kaatui vauhdista moottoripyörällään oikealle kyljelleen ja liukui asfalttia pyöränsä rinnalla vähän matkaa eteenpäin muutaman voltin kerran. Siinä missä hänen vauhtinsa lopulta pysähtyi, pysähtyi hänen sydämensäkin. Osa reinsereistä pysähtyi seriffin kolhiintuneen pyörän ja ruumiin äärelle, osa roikkui vielä Salvadorien ja heidän jengiläistensä perässä. Annoimme kuitenkin lopulta rikollisten livetä otteestamme, tajutessamme jäävämme liian alakynteen. Emme halunneet enempää kuolonuhreja Leon ja Dion tarkkuuskin väärin tulesta. Rosvat poistuivat kylästä ilman pankkisaalista, ja samalla poistui kolmas tärkeä pala elämästäni. Jack kertoi huokaisten ja laski viimeisen sormensa alas. Mendoza tarkasteli häntä ilmeellä, josta ei pystynyt tulkitsemaan, mitä mietteet tämän humalaisessa päässä haraisen tumman tukan alla liikkui. Kun jokainen kolmesta palasesta lipesi sormistani, tyhjä jäi jäljelle ja se tyhjä lopulta täyttyi alkoholilla. Maailman tarjoamat mahdollisuudet veivät poikani. Rikas mies houkutteli vaimoni ja itse Salvadorit riistivät sheriffin. Puikani ei ole suostunut pitämään minuun yhteyttä sen jälkeen, kun sai tietää alkoholisoitumisestani. Ex-vaimoni kanssa en edes halua olla missään tekemisissä, ja sheriffiä kaipaan päivittäin vierelläni turisemaan päivän kuulumisia. Mutta kaikki on mennyttä. Ainoa mitä minulla enää on, on alkoholi, jonka takia vieläpä kaupan päälle menetin paikkani rangerinä, Miss Laythownin johdon oli varauduttava Salvadorin kaksosten jengin mahdollisiin uusiin mellakointeihin, nimittämällä uusi pätevä sheriffi ja rinnalle riittävän pätevät rangerit. Minun ei katsottu enää olevan riittävän pätevä ranger alkoholin astuttua kuvioihin, joten adios työt ja tervetuloa tyhjän toimittaminen. Ja niin minusta tuli mies, jota joku voisi kai kutsua paikalliseksi puliukoksi. Jack lopetti kertomuksensa katkeraan, surulliseen jopa kostonhimoiseen sävyyn. Vaan mitä teki Mendoza kuultuaan tarinan? Hän ei taputtanut Jackia olalle ja kertonut olevansa pahoillaan. Hän ei osoittanut myötätuntoa eikä tarjonnut lohtua. Ei. Hänen tulkitsematon ilmeensä kääntyi nauruksi. Ensin tirskunnaksi, lopulta suu auki hirnumiseksi ja nyrkillä baaritiskin takomiseksi. Mikä kumman kohtaus sinuun iski, Jack kysyi ihmetellen. Hän oli samaan aikaan hyvin vahvasti hämmentynyt ja tulistunut. <tosivuot> Vuosisadan farsi, siksi minä nauran. Ensinnäkin, kuka sheriffin asemaan urallaan edennyt lainvalvoja voi olla niin typerä, että ajaa moottoripyörällään vapaaehtoisesti tarkkuuskiväärin tuleen? Eikö hänellä ollut minkäänlaista järjen juoksua tai riskinarviointikykyä päässään? Ei, pelkkiä hiiriä tyhjällä vintillä kipittämässä kynnet rapisten. Toiseksi. Chief Vilroy ja Mac Jack. Miss kovin kaksikko. <tos> <tos> Salli minun naurusta, sillä maalaamasi kuva teistä ei oikein vastaa todellisuutta. Miten te voitte olla kylän kovin kaksikko, kun tuollainen Salvadorin tusina poppua alun alkaenkin pääsi ohitsenne pankkiin? miten tuollaiset tunarit on kuuna päivänä päästetty lakia ja järjestystä valvomaan. Ja kolmanneksi, jos koko kylä taisteli hyvällä yhteishengellä rosvoja vastaan, miten he eivät muka saaneet koko joukkoa nujerettua? Kylän väki on sata varmasti suurempi joukko kuin kylään päristelevät ryöstäjät. Ylivoima on selkeä, mutta ei, ei millään. <coughs> koko juttu on paras kuulemani vitsi vuosiin. Kuka, kukaan, kukaan ei onnistunut tavoitteessaan ei, rosvot pankkia ryöstäessään, ei kyläläiset heidän pysäyttämisessään, eikä virkavalta heidän saartamisessaan. Sheriffi ystäväsi Villeroi oli ilmeisesti vuosisadan kyvyttömin lainvalvoja. Salvadorin hiippakunta kehinoin kehnoin rosvojoukko. Kylän väkimaailman luokattominta nujartamaan ketään. Ja sinä, Jack, sinä olet suurin tunari, mitä minä maa tiedän. Jos sinä tätä samaa tarinaa täällä salunassa viikoittain tosissasi ruikutat, Miten ihmeessä koko kylä ei ole vielä nauranut sinua tiluksiltaan pihalle? Mendoza ihmetteli totaalisen tuiterissa, hirnuen ja paikallaan heiluen, niin että meinasi jo keikahtaa kumoon, kuten hänen neljäs kokonaan tyhjentynyt konjakkilasinsa. Jack katsoi miehen hirnumista pahalla. Mendozan penteleellä ei vaikuttanut olevan tippaakaan kunnioitusta ketään tai mitään kohtaan. Sellaistahan meininkiä Miss ei hyväksyttäisi muukalaiset eivät täällä paikallisille kukkoilisi, etenkään Hardin saluunassa. Ja tiedätkö, tiedätkö mikä on vielä kirsikkana tämän koko kakun päällä? Mendoza vain jatkoi hirnumistaan. Toinen niistä kotiini tunkeneista ryöstäjäklopeista, joista kerroin. Se, jolta löin tajun pois ja passitin vankilaan hirttäjäispäivänsä odottamaan. Sain kuulla jälkeenpäin poliisilta, että pojalla on sama sukunimi kuin sinulla. Mä kensiin. Poju oli aivan yhtä tunari kuin sinä tarinoidesi perusteella. Kenties vankilaan passittamainen ryökäleppoju oli juuri se sinun maailmalle lähtenyt poikasi, sillä tuollainen tunarointi kulkee takuu varmasti suvussa. <tum> <tum> Käytös oli Jackille liikaa. Tuolle paskiaiselle oli annettava opetus, joten Jack täräytti Mendoosaan nyrkillä keskelle kuonoa, niin kovaa kuin kädestä lähti kehtasi Mendoza vielä väittää, että Jonesin muka olisi yrittänyt ryöstää tämän, joten mokoma rääväsuu ansaitsikin rystystä lärviin. Jonesi ei ikinä ryhtyisi rikolliseksi. Jack oli siitä varma. Tällistä huolimatta Mendoza ei horjahtanut lattialle. Mies jäi hämmentyneenä huojumaan paikalleen jakkaralleen, silmät päässä pyörien. Sitten hän kosketti nenäänsä, jota aristi ja joka oli alkanut vuotaa hieman verta, hän laski kätensä alas ja hänen ilmeensä tiukkeni. Ei kauakaan, kun nyrkki löysi tiensä vuorostaan Jackin kuonoon. Miesten välinen vuoron perään lyöminen äityi painiksi. Kaksikko keräsi suurimman huomion saluunassa paikalla olijoilta. Osa alkoi mylviä, lähinnä miehet. Osa puolestaan antoi asian olla ja jatkoi omassa rauhassa juomiensa juomista, lähinnä naiset. Porukkaa alkoi kertyä tappelun ympärille. Jotkut kannustivat Jackia juomalasit ja pullot ilmaan kohoten. Kun Jack ja Mendoza päätyivät kellahtamaan alas jakkaroiltaan, heidän ympärilleen muodostui mesoava äijärinki. Yleisö huuteli ja herotti nyrkkiä ilmaan, kun tappelupukarit nousivat lattialta ja alkoivat nahistella pystyasennossa. Jotkut tarjosivat baariakkaraa tai tyhjää pulloa kylän omalle karjulle avuksi, mutta kummallakin tappelialla oli liian kiire yrittää selvitä pystypainista. Mendoosan käsi hivuttautui pikkuhiljaa kohti vyöllään roikkuvaa puukontuppia. Yleisö ei tätä hyväksynyt, ja hyvin moni veti nopeasti oman paukkurautansa esiin osoittamaan tarkasti Mendozan lyhytkiharatukkaista päänuppia, katse tiukkana tuohon lurjusmaisia keinoja yrittävään muukalaiseen liimautuneena. Haulikon jysäys keskeytti pian nahistelun ja mylvinnän. Ihmiset kääntyivät jysäyksen aiheuttajaan päin. Rautaleidin, joka savusi vinoon vääntyneenä tuiman hardin kyhmyisissä käsissä. Katosta tippui murua hänen taakseen hänen ladatessa uutta haulia sisään. Ei aseita minun Salunassani. hardi ärähti rauhallisesti, mutta painavasti. Katso kuka puhuu, kukkoilija Roy Brightman huudahti. Hardi kääntyi äkisti osoittamaan haulikollaan kukkoilijaa. Tämä loikki pöytänä toimivan tynnyrin taakse tutisten piiloon. Ei oseita, eikä juntteja, Hardi tarkensi. Clint päätti käyttää haulikon myötä koituneen tappelun keskeytymisen hyödykseen Jackin puolia pitääkseen. Härän silmä huitaisi olut pullollaan Mendoosaa takaraivoon, niin että lasi särkyi korvia hivelevästi ja sirpaleet lentelivät pullon sisällön mukana ympäriinsä. Mendousan horjahtaessa Kolauttaessa päänsä baaritiskin kulmaan ja kaatuessa pimeänä lattialle, Clint totesi kannustusten saattelemana pullon lasin olevan luokattoman heikkolaatuista. Yhtä luokattoman heikkolaatuista kuin pullon sisältämä juomakin tai tuon ylimielisen kolmannen sukupolven öljyöykkärin käytös. Mendousan nenän lisäksi hänen päänsä alkoi vaikuttaa alkaneen tihkua muutamia veripisaroita. Joko Klintin isku oli aiheuttanut vuodon, tai sitten Mendoza oli iskenyt päänsä riittävän kovaa baaritiskin kulmaan sekä lattiaan kaatuessaan. Hän ei tietenkään itse havahtunut pään verenvuotoon maatessaan nuppi kuutamolla pitkin lattiaa. Väistäkää pois tieltä senkin aivottomat sijat, kuului kipakka naisääni ringiksi kerääntyneen yleisön takaa. Jasmine de Rodriguez tunki itsensä läpi miesjoukon työntämällä heitä pois tieltä. Hänellä oli turhautunut sekä päättäväinen ilme kasvoillaan. Hän käski nyrkkiään hierovaat säkiä ja muita Mendoosan ympärillä parveilevia miehiä antamaan hänelle tilaa. Miehet tekivät työtä käskettyä kuin kiltit poikaset ja suuntasivat pikkuhiljaa takaisin istumapaikoilleen istumaan. De Rodriguez pyyhkäisi Mendoosan kiharalle kurviutuvat lyhyet hikiset hiukset pois haavan tieltä ja kokeili miehen päänahkaa painamalla sitä vasten servetin palan. Hän piti lautas liinaa hetken paikallaan, ja pois ottaessaan hän näki siihen ilmestyneen punaisen läntin. Hänet on vietävä sairaalaan. Pään haava on tikattava. Sairaanhoitaja totesi turhautuneena ja heitti servetin olkansa yli menemään. Hän ei ollut sen takia turhautunut, että Mendoosa oli hoidettava, vaan siksi, että tämän kylän ajankutaleet tuntuivat olevan toivottoman alkukantaisia luolamiehiä yrittäessään ratkaista ongelmansa aina nyrkein. Hän huokaisi päätään pudistellen ja alkoi nostaa jaloilleen Mendozaa, joka oli valahtanut hankalan löysäksi, kuin hänestä olisi lyöty kaikki kiinteä sisältä pois. Koko on haaveilee hänestä, ja kaikista maailman miehistä tajuton muukalainen saa tuntea hänen kätensä lämmön. Yksi patuista, joille Clint oli aiemmin jutellut, yritti olla filosofinen. Hän sai osakseen myhäileviä myötäilyjä ja nyökkäilyjä tovereiltaan. Miehet, de Rodriguez huokaili ja jatkoi määrät ja toista toimintaansa Mendozan kanssa, yrittäessään nostaa tätä lattialta ylös. tuota, tarvitsisiko sinunlainen hento tyttönen kenties hieman ronskimpaa apua? Clint ehdotti jalona ja raavaana miehenä, rintaansa hieman röyhistellen. No, ehkä. Hänet pitäisi saada kannettua autolleni, joka on tuossa ihan vieressä läheisellä parkkipaikalla. Mutta kiitos ei sinulta, härän silmä. Olet liian humalassa, de Rodriguez kuittasi vastaukseksi. Onko täällä joku oikeasti auttamiskunnossa oleva selvä mies? Hän huudahti perään. Kaikki paikalla olevat miehet nousivat oitis pystyyn, paitsi maksullistensa seurastaan nauttiva kortti Haiduk Sharkee ja hirsiä vetävä Good Greenback. Miehiä, joilla ei ole minkäänlaisia takaa-ajatuksia, de Rodriguez lisäsi, niin että silmien muljahtaminen oli miltei kuultavissa. Kaikki nousseet kävivät pikkuhiljaa nöyrinä takaisin istumaan. Riittävän suuri turhautuminen miesten aivojen toimintaan toi Jasmine de Rodriguezin sen verran tarvittavaa lisävoimaa, että hän sai heitettyä Mendozan yksin olalleen, kuin ottaisi kantoonsa painavan perunasäkin. Toivottavasti Sandy on yövuorossa, hän mutisi itsekseen, tarkoittaen yhtä kylän muista sairaanhoitajattarista, Sandy Hopkinsia. De Rodriguez kantoi Mendozan vaivalloisen näköisesti saluunan puolikuntoisesta portista ulos, ja ulkona pyöräytti sulan koristaman lierihattunsa päähän kevyesti vapaalla kädellään. Hän asteli kohti parkkipaikkaa, monttu auki kuolaavien miesten katse kohdistuen hänen piukasti keinahtelevaan takamukseensa johon tajuttoman löysän Mendozan käsi läpsähti kevyesti pari kertaa. Wow, häntä ei turhaan tunneta tässä kylässä lisänimellä Kivenkova Jasmine. Yksi saluunan äijistä ihaili. Kivenkova Jasmine de Rodriguez. Nainen, joka oli luonteeltaan kova kuin kivi, ja joka sai miehet toisinaan kovemmaksi kuin kivi. Pistäpäs minullekin yksi konjakihardi. Helpottaisi rystyskipuun, Jack totesi karistaen sairaanhoitajan lantion ja Mendozan kanssa käymänsä kahakan mielestään. Hardi kuitenkin kieltäytyi, vedoten Jackia riivaavan janon takia tehtyyn suulliseen miesten väliseen sopimukseen ja siihen, että Jackin kiintiö oli tullut jo päivällä heittämällä täyteen. Jack joutui poistumaan saluunasta pettyneenä miehenä yöpuulle. Luku neljä. Nääntynyt ratsastaja. Sunnuntainen Miss Leitaonin kesäiltapäivän aurinko porotti taivaalla kuivana ja kuumana kuin preerialla käryävä bisonin lanta. Ilma oli lämmin ja rutikuiva ja haisikin yhtä pahalle kuin edellä mainittu jätös. Kydolbuck Greenback oli siirtynyt jälleen nukkumaan vanhaan tuttuun paikkaansa Hardin saluunan verannan perälle, pihisevä uninen hengityksensä huuliensa välistä päristen muhkea vatsa ylös alas kädet sylissä kohoillen. Kukkoilija Roy Brightman ja jotkin muut paikalliset patut joivat oluitaan verannan kaiteeseen nojaillen, hikikarpalot hattujensa alta otsaa pitkin valuen. Muutaman rakennuksen päässä Hardin saluunasta joku äijänkäppänä soitti huuliharppua tynnyrin päällä istuen, ja hänen toverinsa rämpytti rispaantunutta kitaraa jalallaan maahan tahtia lyöden. Heillä oli pieni pussukka nyytti avoinna edessään, ja siihen nojasi käsin rustattu pieni kyltti, jossa luki. Heitä dollari, edes sentti, niin iloksesi kantria soitamme, jos äijät soittokunnossa ovat. Ilmeisesti he yrittivät kerätä päivän elantonsa musisoimalla, ellei sitä ennen joku nyysisi varsin helposti ryöstettävän näköistä muutaman säälikolikon sisältävää rahapussukkaan mukaansa. Jack ja Clint kurvasivat Clintin avoautolla rauhallista vauhtia kantrian rahasta rallattavan duon ohi, jättäen musisojille killinkien sijaan sakean pakokaasupilven köhittäväksi. Eikä katumuusikuiden renkutusta olisi edes kuullut Clintin omistaman Locomotors Companyn valmistaman elttoromallisen avoauton moottorin jylhän jylinän ylitse. Konepelin alla nimittäin murisi 5,2-litrainen muhkea sielu, josta tehoa riitti yli 300 hevosvoimaan. Valkoinen kiiltävä maali koristi auton korja. Hopean harmaa väritys pinnoitti 20 tuuman vanteita. Penkit olivat verhoiltu tummanpunaisella kankaalla. Auton konepellin ilmanottoritilan ylle oli tehty tilaustyönä 3D-tulostettu luun värinen häränpää, jolla oli käyrät paksut ruskeat sarvet. Clint rennosti ratissa. Jack letkeästi vieressä matkustajana. He ajoivat tuolla valkoisella pedolla paikallisen varaosaliikkeen ohi, Puoti oli tältä päivältä lyönyt luukun kiinni. Kauppa ei ilmeisesti tahtonut käydä lamapyhänä. Vieressä oleva sekatavara sekä ruokakauppa, vaikka se auki olikin, missään ei näkynyt asiakkaan asiakasta. Ainakin parkkialue oli tyhjä autoista ja moottoripyöristä. Jackista ja Clintistä oli aistittavissa samankaltainen ankeahko tyyneys kuin Miss Townin hiljaisen sunnuntai-iltapäivän ilmapiiristä. Kun Clint pysäytti Eltoronsa suojatien eteen punaisiin valoihin, miehet ja auto keräsivät muutamia uteliaita katseita itseensä. Tai oikeastaan tarkemmin pitäisi sanoa, että avoauton takapenkillä kuljetettava tavara keräsi ne katseet. Punaisen verhoilun päällystämällä takapenkillä nimittäin nökötti kaksi ohuista puun suikaleista käsin punottua koria, melkein kuin kaksi takapenkin matkustajaa. Korit olivat täynnä jos jonkinmoista alkoholijuomaa viskiä, konjakkia, mitä kaikkia kuvitella saattaakaan alkoholille omistautuneelle Jackin kaltaiselle miehen riekaleelle kertyneen. Mihinkäs pojat mahtavat raahata litratolkulla tuota paholaisen kusta? Ei kai vain kurkusta alas. Eräs riutuneen näköinen vanha käheä ääninen nainen huusi auton moottorin jylinän yli kaksikolle suojatietä rollaattorinsa kanssa ylittäessään. Älähän meitä pojittele rouva hyvä, Äläkä suotta meistä myöskään huoli. Tänään nimittäin lyömme ensimmäisen niitin Jackia kiusaavan janon hauta arkkuun. Clint huusi naiselle takaisin rouheasti moottorin mölyn yli. No tehkääpä se. Juoppo Jackin onkin korkea aika puhdistaa maineensa. Vanha rouva kähisi hymähtäen. Se on Mac Jack kylän slangilla puhuttaessa. Jack kiirehti korjaamaan. Tosin hän oli ansainnut tuon eukon käyttämän kutsumanimen ihan yhtä oikeutetusti kuin Mac Jackinkin. Kerron vain totuuden niin kuin vanha ukkoni Bak, rouva kuittasi kuivalla äänellään. Kuulosti kuin nainen olisi jäänyt sen jälkeen kyräilemään itsekseen jotain sen suuntaista, että piruvia kun se ukko vaan vetelee päivät pitkät hirsiä kylän nurkilla notkuen. Lähti ukko ryyppyreissulleen kolme kuukautta sitten, eikä ole mokoma käppänä vieläkään kotiin palannut mutta miehet eivät voineet olla täysin varmoja kuulemastaan Eltoron moottorin jylhän murinan vuoksi. Valon vaihduttua vihreäksi, miehet ajoivat keskustasta ulos, takapenkin koreissa pullot toisiaan vasten lasisesti kilahdellen. Nämä pullot olivat haettu Jackin kodin kätköstä. Turvallisesta paikasta, johon pahoihin tapoihin kangistunut alkoholin ystävä voisi tarvettaessa purkaa pahaa oloaan vaikka Jackillä olikin Hardin kanssa suullinen sopimus, että salunassa oli lupa ottaa vain sen verran kuin hardisoi, soi. Jackin kotiin kyyppäriä ei voinut tulla alkoholin käytön määrää vahtimaan. Kotona Jackillä oli lupa naukkailla piilopulloistaan niin paljon kuin mieli teki, kenenkään puuttumatta asiaan. Mutta kotona vailla rajoja ryypiskely. Se oli itsensä pahimman laatuista huijaamista. Jos miehen tavoite oli päästä janosta eroon, Miehen ei ollut syytä kotonaan janoa entisestään kasvattaa, vaikka sydän surrut miten kovat olisivat. Itsensä huijaamiselle oli tehtävä loppu mieliäkseen ottaa niskalenkki janosta. Alkoholiongelman myöntämiseen Jack pystyi itsekin, mutta itsensä huijaamisen voittamiseksi hän tarvitsi auttavia käsiä. Siksi he olivatkin Clintin kanssa keränneet Jackin piilopullot aiemmin tänään kyytiin ja ajamassa kohti Miss Leitaunin laitamia, Tavoitteena oli löytää sopiva hevonkuusi, johon Eltoron voisi pistää parkkiin ja sen kuskaaman sisällön hävittää, ennen kuin tavara valuisi sortuvaisalttiin Jackin kurkkua kastelemaan. He ajoivat kauas sivistyksen parista, jos heidän kotikylän pahasensa yhteydessä voi edes sivistyksestä puhua. Tuulen vire puhalsi hiuksissa ja rokken soi autoradiosta korvissa. Maisemissa oli pääasiassa maantietä ja auringon polttamaa erämaata. Vastaan tuli myös karjataloutta harjoittavia maatiloja. Horisontissa näkyi korkeita punertavia kallioita. Erämaa, joka johti noille kallioille ja pitkälle ylikin, näytti kiehuvan auringon pahteessa. Sen alla olisi melkeinpä voinut paistaa päivällisensä. Mikä siinä ajellessa ja aikaa tappaessa, ennen kuin aika tappaisi ajelijat? Tämä on riittävän hyvä paikka, Clint ärähti jonkin ajan kuluttua ja pysähtyi tien sivuun. Hän pysäytti autonsa kohtaan, jossa tien sivussa karussa kuivassa tasapaksussa maisemassa näkyi hyvän matkan päässä muutama kesken kasvuisen miehen kokoinen kiven murikka. Ei vaikuttanut olevan ristinsielua mailla halmeillakaan, ja ainoa merkki elämästä oli etäämpänä näkyvä hiljaiselta vaikuttava maatila, johon johti pieni sivutien pahanen. Itse maantie puolestaan jatkui melkein luoti suoraan, katsoipa meno tai tulosuuntaan kumpaan tahansa. Tämä oli juuri sopiva paikka heidän tarkoitusperilleen. Kuinka pohjalla mies voi olla, kun hän jo alentuu ampumaan omat juomansa hukkaan? Jack mietti ääneen, noustessaan pelkääjän puolen ovesta ulos. Ei, Jack. Kaatamalla pullojen sisällöt kurkustasi alas, osoittaisit olevasi kaivautunut Lapion kerran pohjaakin syvemmälle. Juomien hävittäminen on alkoholisoituneen miehen ensimmäinen konkreettinen askel pohjalta kohti pintaa, ja sinun on pystyttävä ottamaan se, mikäli haluat olla tosimies, etkä mikään hiiren rimpula. Clint korjasi Jackia, sammuttaessaan Eltoron ja pyöräyttäessään avaimen näppärästi farkkujensa taskuun. Ehkä, mutta en voi kieltää, etteikö tämä tuntuisi kelvollisen tavaran, tai no, ei ole parempaakaan vaihtoehtoa tavaran haaskaukselta, Jack totesi napattuaan murheellisena korillisen pulloa ja takapenkiltä kantoonsa. Haaskaukselta, jonka palkintona on janon taltuttaminen. Sinun on vain saatava oikea mielentila päälle, jotta touhu tuntuisi itsensä kiusaamisen sijaan itsensä sijoittamiselta. Sinun pitää vain ajatella pullot ystävän sijaan vihollisena. Lohdun tuojan sijaan, lohdun viejänä. Clint vastasi ja nappasi ärähtäen toisen pullokoreista käsiinsä. Sanoppa suoraan, Clint. Jos juomat olisivat sinun eivätkä minun, suostuisitko haaskaamaan niistä yhtäkään ampumalla ne tuusan nuuskaksi? Jack kysyi astellessaan pullokorin kanssa kohti isoja kiviä. No en tietenkään. Hahaha. <coughs> ei ole ihan mitään halpaa tavaraa nämä. Arvoltaa varmasti enemmän kuin köyhän miehen omaisuus. En todellakaan tuollaisi omaa kallista tavaraani näin. Mutta minullapä ei olekaan vaikeuksia juomisen kanssa, toisin kuin sinulla, Clint kettuili perästä, totuutta hätyytellen. Vastaus sai Jackin hiljaiseksi, ja hiljaisuus pysyi läsnä miesten asetellessa pulloja yksi kerrallaan sievään riviin kivien päälle. Kun urakka oli valmis, he suuntasivat askeleensa takaisin auton luokse, tyhjien korien kerran, kädet vyöllä riippuvia asekoteloitaan kohti hivuttautuen. Sinä saat viedä tältä huvilta neitsyyden, senkin juopan peijakas, Clint totesi heittäessään tyhjän korin maahan auton viereen, yrittäen saada Jackia vähän ärsyyntymään, jotta tällä olisi sopivampi mielentila ampua pullot. Ystävän teko Clintin ajatuksen juoksussa. Mutta Jackilla ei ollut tahtoa ampua. Ilmeestä näki, että juopon penteleeksi kutsuminen ketutti, mutta tahtoa se ei silti miehessä esiin nostanut. Hyvin puunatun revolverinsa hän oli ottanut jo käteen ja kääntänyt piipun osoittamaan kohti pulloja. Kuusi patruunaa, jotka sisälsivät halkaisijaltaan 11,4 mm luodin, odottivat valmiudessa patruunapesäkkeessä. Mutta Jackin peukalo ei suostunut vielä painamaan iskuvasaraa alas virekynnykseen. Hän ei ollut valmis luopumaan. Vierestä Jackin ojossa olevaa asäkkättä tarkkailevalla klintillä ei kestänyt kauaa tajuta, mistä oli kyse. Kuule Jack, älä ajattele pulloja pakollisena tarpeena. Ajattele jano vihollisena ja pahana. Asiana, joka tappaa sinut, ellet sinä tapa sitä. Ajattele Mendousaa eilen illalla. Ajattele, mitä tuo muukalaisen pirulainen sanoi sinulle päin naamaa kerrottua siis sheriffi Villeroin menehtymisestä. Haluatko sinä juoda itsesi samanlaiseen kuntoon huutelemaan samanlaisia hävyttömyyksiä kännipäissäsi ympäri salunaa? joka ikinen päivä? Clint lietsoi, Jack viritti revolverinsa ampumavalmiuteen. Etusormi tahtoi jo pienesti koukistella liipaisimella, mutta sormi ei ollut vielä valmiina painamaan sitä pohjaan. Asetta ojossa pitävä oikea käsi ei meinannut enää pysyä vakaana. Jackin näytti tekevän mieli vetää ase pois ja lopettaa koko touhu. Mutta Clint ei suvainnut leikin lässähtävän, joten hän jatkoi lietsumista. Jos Mendousan törkyturpa ei riitä, niin mietit tuon rivin laitimaisen pullon olevan Salvadorin kaksosiin kuuluva roisto. Ryökäle, joka tuli ryöstämään Miss Leithaunin pankin lakia valvovan rangerin silmiesi edessä. Mitäpä jos tuo pullo onkin itse toinen porukan pääjehuista, toinen kaksosista? Tuo pullo on mies, joka riisti ystäväsi hengen. Mitä edes mennyt sheriffi Villaroikin ajattelisi, jos näkisi sinut nykyisessä kunnossasi? En tiedä, en tiedä muuta kuin, ettei hän olisi kovin tyytyväinen. Hän kääntyisi haudassaan ja huutaisi korvaasi kovaan ääneen, surkimus, jos näkisi, millaisessa epätoivon ja ruikuttamisen turvessuossa sinä tätä nykyä omasta saamattomuudestasi johtuen rämmit. Kuului äkillinen pamaus. Jackin revolveri leimahti piipustaan ja ensimmäisen pirstaleeksi särkyneen pullon sisältö valui kiveä pitkin alas, lopulta imeytyen kuivaan maahan. No niin, nyt alkoi Lydia kirjoittaa. Jack kuuli Clintin kannustavan vieressä, kun hän käänsi asekätensä seuraavaa pulloa kohti. Oikean kätensä, joka oli vapinan sijaan vakautunut, kuin se olisi tehty teräsputkesta. Samoin hänen ilmeensä oli vakavoitunut katsellessaan seuraavaa pulloa. Likaisen ruskean lasiesineen sijaan hän näki edessään pakettiauton takaovien ikkunaan tuetun tarkkuuskiväärin, kiikari tähtäimestä tähtäävän miehen silmän osoittamassa sheriffi Villeroita. Jack viritti iskuvasaran alas, pesä pyörähti naksahtaen ja liipasin sormi teki päättäväisesti tarvittavan työnsä. Hän kuvitteli Salvadorin naaman, yhden tekevää kumman, Leon tai Dion, vaikka molempien, tuhoutuvan yhtä pirstaleiksi kuin kiven päällä seisovan viskipullonkin ja veren valuvan rikollisjoukon johtohahmojen päästä ulos, niin kuin viski valui nyt kiveä pitkin maahan. Hän tunsi tulen lailla leimuavan koston tarpeensa jollain tasolla saavan hetkellisesti tyydytystä, vaikkei oikeasti päässytkään ampumaan vihollisiaan silmien väliin. No niin, nythän sinä jo muistutat Jackin sijaan vanhaa kunnon Ranger Mac Jackia. Clint sanoi tyytyväisenä ja kaivoi oman revolverinsa esiin. Sallinet minunkin liittyä mukaan hauskanpitoon, Hän totesi ja alkoi itsekin räiskiä pulloja pirstaleiksi. Pyssyn paukkeen ja lasin räsähtelyn ääni herätti läheisen maatilan väen huomioon. Mitä helvettiä täällä riehutaan? Talon äreä isäntä huusi. Taltutetaan Jackin janoa laukaus kerrallaan, Clint huusi vastaukseksi Maatilan isäntä antoi olla, vaikka tilan eläimet saattaisivat säikähdyksissään riehaantuakin. Jackin elämän jorinat ja nykyinen maine oli levinnyt kylän ulkopuolisenkin väen korviin, ja jopa he olivat kyllästyneet Jackin valittavaisen suuntaiseen elämäntapaan, vaikka eivät päivittäin joutuneetkaan kärsien kuuntelemaan miehen rappion haikuja. Ehkä he kuulemisen sijaan vaistosivat salunnasta kajahtavat valitusvirret, Olet täysin oikeassa janon tappamisesta, senkin ketkuhärän silmä. Kukaan ei halua katsella minua nykyisessä kunnossani. Et sinä, ei tuo äreä maatilan isäntä, ei Hardi, ei de Rodriguez, eikä varmasti Ville olisi halunnut. Ja ennen kaikkea, jos Jonesi palaa maailman matkaltaan takaisin kotiin, on poikaa oltava vastaanottamassa kunnon mies. Kunnon isän malli, eikä mikään pohjalla möyrivä juoppo. Jack totesi päättäväisesti. Tuo on miehen puhetta, Clint kehui miessanan oikein maskuliinisesti äristen, taputtaessaan Jackia pari kertaa olkaan. He molemmat ampuivat aseidensa patrunapesät tyhjiksi. Oli aika ladata seuraava satsi sisään, sillä pulloja oli vielä kosolti jäljellä. Odota hetki, Jack. Tämä touhu tarvitsee vielä viimeisen mausteen. Lint totesi ja kömpi autonsa rattiin. Hän laittoi avaimen virtalukkoon ja käänsi virrat käyntiin, mutta ei moottoria. Hän viritti radion parhaalle rockkanavalle ja sen löydettyään käänsi soittimesta volyymit kaakkoon. Se oli jotenkin niin misleitoonilainen tapa viettää löysää sunnuntaita. Muskeliauto, rock'n'rollia ja revolvereilla ajankulukseen ammuskelevia miehiä pahtava auringon alla ei voinut lamaajan näköinen iltapäivä enää mukavammin sujua. Vaikka jano on varastanut sinulta kuntosi, ulkonäkösi, elämänilosi ja tarkoituksesi maan päällä, siis se pirulainen ei viedes kuolleen ruumisi yli. Sinunhan sietäisi olla Harran nimen kantaja tuolla menolla ennemmin kuin minun, autoonsa nojaileva Clint totesi katsellessaan Jackin tarkkaa työtä. Yksikään Jackin kuti ei ollut nimittäin lentänyt huti. Jack pyöräytti revolveria sormessaan ja sujautti sen sutjakasti takaisin koteloonsa ennen kuin kukaan olisi kerennyt sanoa edes jokapäiväinen jano. Viimeisenkin pullon sisältö oli valutettu maahan sirpaleiksi särkyneiden pullojen kerran. Pistetäänkö tupakaksi? Clint ehdotti ja kaivoi tupakka-askin povi taskustaan. Kysymys oli oikeastaan turha, sillä se oli enemmänkin itsestäänselvyys. selvyys. <tuh> Pistetään pilipali pötkyläksi. Jack naurahteli vastaukseksi. Täh! Clint ihmetteli kulmat kurtussa, sytkärin liekkiä suussaan pitämäänsä savuketta kohti vieden. Mendoza kutsui joka miehen tupakkaa rahvaiden pilipalipötkyläksi jututtaessani häntä eilen bensa-asemalla. Kunnon myös polttaa sikaria. Tuollainen rahvaansaasta ei sovi minun arvolleni. Vai mitä hän oli kanssa sanonut? Jack kertoi yrittäen imitoida Mendozaa. Voi pyhä sylvisen miehen kanssa. Clint pudisteli päätään naurahdellen ja sujautti sytkärinsä farkkujen taskuun. Perhana Mendoza se vaan ajelee rintarottingilla moottoripyörällään Miss kuin mikäkin kuningas ja sitten lyttää kaiken, ihan kaiken kylän ihmisistä heidän savukkeisiinsa asti. Jack totesi ja huokaisi Minähän sanoin heti aluksi, etten pidä siitä miehestä. Clint mylvähti ja katsoi tyhjyyteen punertaville kallioille päin. Kydoul Buck oli harvoissa sanoissaan jälleen kerran oikeassa. Jack totesi ja kuuli mielessään tuon vanhan ukon rahjuksen sanat. Muukalaiset tuovat aina mukanaan säkkikaupalla ongelmia. Viisas mies se Buck. Ja mitä tapahtuikaan seuraavaksi? Mendoosan paskiainen meni ja maksoi ylimielisyydestään ottamalla meidän kylämme sankarilta turpaan, Clint totesi kehuvaisen sävyisesti. Sinähän hänet kellistit lopulta lyömällä pullolla päähän, Jack muistutti. Älä hän siinä kuule yhtään vähättele omaa osuuttasi. Vaikkei meidän MacJack olekaan enää Ranger, silti hän pitää tarvittaessa kurin ja järjestyksen yllä niille pystyssä, ketkä isottelemaan ryhtyvät. Ei makoile Mendoza tällä hetkellä turhaan neiti de Rodriguezin hellässä hoidossa sairaalla vuoteella. Clint päivitteli turhautuneisuus ja kunnioitus äänestään kuuluen. Turhautuneisuus Mendozaa kohtaan ja kunnioitus Jackia kohtaan. Ja kun sairaanhoitaja Kaunotar tuli mainittua, Jack eikä Clint kumpikaan voineet ajatuksen juoksulleen enää mitään. Mieli täyttyi mitä erilaisimmista mielikuvista, joita ei syytä ollut liiaksi ääneen huudella. Miehet polttivat pilipalipötkylänsä loppuun auringon paahteessa kärryten, Jasmine de Rodriguezin kosketuksesta unelmoiden ja rollia autoradiosta kuunnellen. Tämä saattoi Jackistä jopa olla viihtyisempää ajankäyttöä kuin Hardin saluunassa elämästä ruikuttaminen. Kun oli aika hypätä takaisin kiesin kyytiin ja suunnata konepellissä koristeena olevan häränpään sarvet kohti kotikylää, Ennen kuin Clint kerkesi käynnistää Eltoron moottoria, kaukana hänen edessään melkein luoti suoralla asfaltitiellä näytti siintävän jokin pieni liikkuva piste, joka lähestyi heitä. Pikkuhiljaa alkoi kuulua myös vaimeaa nelitahti moottorin ääntä, joka voimistui, mitä lähemmäksi tuli. Kuin kyseessä olisi moottoripyöräkuljettajineen, joka ajaisi kohti heitä ja hyvän matkan päässä heidän takanaan sijaitsevaa Miss Townia. Ei kai taas lisää muukalaisia, Clint murahti ja vei käden otsalleen auringon suojaksi. Lierihattunsa hän oli juuri kerennyt riisua, ettei se lentäisi päästä maisemaan ajoon lähtiessä. Saa nähdä, Jack totesi varautuneesti. Eilisillan nyrkkitappelussa käyttöön joutuneet rystyset alkoivat tuntua kuin käskystä jälleen hieman kipeiltä. Mutta mitä lähemmäs auringon porotuksessa kiehuvalla asfaltilla ajava moottoripyöräilijä tuli? Sitä vähemmän tämä herätti oloa, että olisi muukalainen. Rautahevosella ratsastajan ajokamppeet, sininen umpikypärä ja maastokuvioinen ajotakki nimittäin alkoivat vaikuttaa jokseenkin tutuilta, kuin myös pyörän äänikin. Tutulta etenkin Clintille. Pyrviäköön, onko tuo Cal? Clint pohti, kulmat kurtussa moottoripyöräilijää tarkastellen. Tutun näköisiin ajovermeisiin vuorautunut kuski näytti alkavan tarkastella El Toroa enemmällä keskittymisellä mitä edessään sientävää asvalttia. ja tämä alkoi selvästi hidastaa vauhtiaan tunnistettuaan auton. Se on hän, Clint innostui ja ponkaisi autonsa ovesta ulos. Hän oli silmin nähdä riemastunut siitä, että poika oli palaamassa maailmalta kotiin, tai vähintään käymässä, vähän yli puolentoista vuoden jälkeen. Jackkin tunsi jonkinasteisen huojennuksen tapaisen nähdessään pitkästä aikaa Kallum Hänninganin, mutta hän ei voinut taistella varjoisaa oloa vastaan, joka hänet valloitti. Oloa, joka peitti huojennuksen huolella ja herätti mieltä kalvavan kysymyksen. Jos kaksi poikaa lähti maailmalle ja vain yksi tuli takaisin, mihin jäi toinen? Missä Jonesi on? Jack palasi väkisinkin mielessään eilisiltaan ärsyttävästi nauraa röhisevän Mendoosan seuraan ja hetkeen, kun tämä oli väittänyt Jonesia rikolliseksi, jonka oli passittanut vankilaan ryöstöyrityksen vuoksi hirttonarun kuristusta odottamaan. Kalum Hänningan pysäytti iskutilavuudeltaan 250 kuutiosenttimetrin väriltään vihreän kyykkypyöränsä keskelle ajokaistaa isänsä auton viereen. Hän sammutti menopelinsä jäi puristamaan avainta sormiinsa, nousi satulasta pois uupuneen oloisena ja laittoi pyöränsä seisuntajalan varaan. Pyörän selästä poistuttuaan pojan tasapaino vaikutti siltä, että hän itsekin olisi tarvinnut seisontatukea. Hän oli sen verran velton oloinen, hartiat lysähtäneenä löysänä alas ja pää hieman eteenpäin kumartuen, kuin ei jaksaisi itseään enää kantaa. Hän avasi kypäränsä visiirin ja katsoi Klinttiä silmät kosteana kuin olisi valmis itkemään. Isä, Kallum mongersi heikosti, kunnes lyhistyi voimattomana asvaltille. Hän vaikutti pyörtyvän ja moottoripyörän avain lipesi hänen sormistaan asvaltille. Käy, Clint huusi ja ryntäsi tämän luokse. Hänen ensimmäinen ratkaisunsa oli ottaa poikaa olkapäistä kiinni ja ravistella, mutta Kallum ei osoittanut havahtumisen merkkejä. Jack katsoi parhaaksi antaa Clintin holhota pojan kimpussa ja meni itse sillä aikaa työntämään moottoripyörän sivumpaan keskeltä tietä. Tosin tuskin näissä maisemissa sunnuntaina muuta liikennettä liiaksi olisi. Källä, oletko sinä loukkaantunut? Clint kysyi huolissaan. Kyllä, Kallum oli loukkaantunut. Pojan ei tarvinnut avata suutaan tuodakseen se tosiasia esiin. Hänen sinisten ajofarkkujensa oikeanpuoleinen lahje oli värjäytynyt tummuneesta ja kuivuneesta verestä. Kun Clint kääri lahjatta ylemmäs, pohkeesta paljastui kuivahtanut ja mätäkin kerännyt ampumahaava. Ihan kuin kallumia olisi jo hyvän aikaa sitten ammuttu luodilla raapaisten jalkaan. Voi biisonin peräreikä sentään, Clint totesi nähtyään puhdistamattoman ja hoitamattoman, ikävän ison haavan poikansa jalassa. Hän riisui kallumilta kypärän päästä ja jäi pitämään sitä kainaloon. Pojan kasvot näyttivät väsyneiltä ja kovia kokeneelta verrattuna viime näkemään ennen maailmalle lähtöä, vaikka silmät kiinni olivatkin ja ilmet tulkitsematon. Auta minua kääntämään hänet ensin kyljelleen. Annetaan hänelle vettä haavan puhdistamiseksi. Meidän pitää saada hänet virkoamaan, Klint totesi hätäisesti, melkein hukaten punaisen langan lauseistaan. Ei meidän ensiaputaidoistamme ole tähän hätään riittävää hyötyä. Meidän on vietävä kallun välittömästi Missley Townin keskussairaalaan, Jack sanoi päättäväisesti. No sitten auta minua nostamaan hänet autoon, Clint vastasi ja viskasi kallumin kypärän kyytiin. Yhteisvoimin miehet heivasivat pyörtyneen kallumin hellävaraisesti Eltoron takapenkille kyljelleen makaamaan, kasvot pelkääjän paikan selkänojaan päin sen jälkeen Clint syöksyi kuskin paikalle nopeammin kuin mitä ikinä oli 48 elinvuotensa aikana autonsa syöksynyt. Aja sinä kälin pyörä sairaalalle, Clint ohjeisti, käynnisti autonsa moottorin, pyöräytti ison auton ympäri ja kiihdytti vauhdikkaasti kohti Misley Townia. Jack huokaisi huolissaan, potkaisi kallumin kyykkypyörän jalan ylös, käynnisti virran poimittuaan asfaltille tipahtaneen avaimen ja lähti itsekin kurvaamaan kohti piskuista kotikyläänsä. Eikä hän siinä ailassa voinut olla miettimättä yhtä yksinkertaista kysymystä. Oliko Mendoza puhunut ryöstäjistään totta? Luku 5. Sairaala-draamaa. Pojan jalkaan osuneen luodin kaliperia on mahdoton arvioida haavan viiltäväisen luonteen takia, mutta kyseessä on todennäköisesti pistooli. Vain yksi osuma, vaikka ampuja on saattanut ampua montakin laukausta. Haava ei ole fataali, vaikka se onkin vähintään viikon verran kerännyt kuivua ja kerätä itsensä likaa sekä bakteereja. Haavan vanhentuneen luonteen takia jouduin leikkaamaan sen reunat auki ja tehdä kirurgisen puhdistuksen saadakseni sen turvalliseen kuntoon kiinni ompelua varten. Haava on nyt ummessa. Poikanne voi hyvin ja hän on riittävässä kunnossa ottamaan vieraita vastaan. Mutta syytä olisi antaa hänen levätä kunnolla, sillä loukkaantumisen lisäksi hän vaikutti olevan univajeessa, nälkiintynyt sekä nestehukassa. Hän sai sairaalan puolesta ruokaa ja nesteytystä, mutta nukkumisen laiminlyömistä ei niillä voi korvata. Iltavuorossa oleva Jasmine de Rodriguez kertoi Miss Leitaunin pienen keskussairaalan odotushuoneessa istuvalle Clintille myös Jack oli mukana. Hän oli tullut Clintin perässä niin pian sairaalalle kuin oli suinkin kyennyt, ja yhdessä he olivat odottaneet monta pitkää tuntia sairaalan tunkkaisessa, vanhentuneelta vitamiinipurkilta haisevassa odotushuoneessa, istumassa epämukavilla penkeillä tai kävelemässä kädet taskuissa ja pääpainuksissa ristiin rastiin, toivoen, että Kallum Hänningänille tehty operaatio sujuisi niin, että poika varmasti selviäisi, Tunteja kestäneen odottamisen ajan Clintia oli piinannut epätieto, Jackia ja sama sekä Jano. Iltapäivä oli kääntynyt alkuillaksi jo aikoja sitten, ja nyt alkuilta oli pimentynyt varsinaiseksi illaksi. Vihdoin he olivat saaneet kuulla huojentavat uutiset sekä pääsisivät tapaamaan kallumia puhtaaseen valkoiseen lenninkityyppiseen sairaanhoitaja asuunsa pukeutunut De Rodriguez johdatti miehet odotushuoneesta ankeita käytäviä pitkin huoneeseen, jossa Kallum oli ollut operoitavana ja nyt toipumassa. Vaikka sairaanhoitajan askeltaminen tuossa sukkahausujen peittämät jalat paljastavassa asussa ryhdikästä ja viehättävää olikin, miehillä oli nyt liikaa muuta vaivaa antaakseen mielikuvituksiensa lähteä liialle laukalle. Vieraita, De Rodriguez sanoi, ensin koputettuaan kevyesti oveen. Hän päästi miehet edellään sisään ja tuli itse perässä varmistamaan, etteivät he rasittaisi toipuvaa poikaparkaa liikaa. Isä, noja-asentoon taitellussa sairaalla vuoteessa lepäävä kallum, sanoi, ihan niin kuin asfalttitiellä kohdatessaankin, mutta tällä kertaa huomattavasti energisemmin. Käy, miten voit! Haavan parsimisesta selvitty ainakin. Luojan kiitos, Clint vastasi ja melkein ne ryntäsi poikansa luokse sairaalavuoteen ääreen. Hänen näytti tekevän mieli halata kallumia, mutta ei tiennyt, miten olisi tehnyt sen miehekkäästi. Kiitos siitä kuuluu hurmaavalle hoitajattarelleni, neiti de Rodriguezille, kallum vastasi, katsahti etäämäs huoneeseen jäänyttä naista ja punastui, vaikkei sairaanhoitaja reagoinut sanoihin mitenkään tai edes katsonut päin. De Rodriguezin ilmeettömyys ja elettömyys kertoivat mitä ilmeisemmin siitä, että tämä oli vain tuttua rutiinia hänelle. Tuskin hän myöskään kommenttia pahakseen pani, mutta ei hän myöskään kaivannut enää tänne kylän pahaseen enempää miehiä häntä kehumaan edellisten pitkän jonon jatkoksi, koska kehuvaiset miehet olivat hänelle takuuvarmasti jo puulta maistuvaa, riesäksi asti kasvanutta päivittäistä rutiinia. Piruvien, näytätpä sinä riutuneelta. Clint vei keskustelua eteenpäin ja veti tuolit vuoteen ääreen itselleen sekä Jackille. Sain vähän jotain soppaa täällä haavan hoitamisen jälkeen, mutta sitä ennen en ole syönyt kunnolla puolentoista viikkoon, enkä oikeastaan juonutkaan, siis vettä tarkoitan, Kallum vastasi. Onko sinulla ollut jokin erityinen syy paastota? Clint kysyi kulmat kurtistuen. No, ei, Kallum sanoi mennen vaikeaksi. Hän käänsi katseensa pois isästään ja tuijotti mieluummin huoneen ahdistavan valkoista seinää. Mitä tarkoitat? Olet loukkaantunut, olet nääntynyt. Onko sinulla kaikki ihan hyvin? Clint jatkoi. Ei kai, on, ei. Kallum takelteli vastaukseksi, kohdistamatta katsettaan enää mihinkään. Mitä sinä selität? Clint kysyi äänensävy jyrkemmäksi muuttuen. No, hei onko XR ok? eikä se vain jäänyt sinne? Kallum yritti sopertaa ja uskaltautui vilkaisemaan isäänsä. Jack ajoi pyöräsi sairaalan parkkiin. Älä nyt siitä huoli. Äläkä vaihda puheenaihetta. Mikä sinun on? Clint kuulusteli. Hänen näytti tekevän mieli ravistella poikaansa hartioista, jotta tämä puhuisi tolkkua mutta se saisi vain tilannetta vahtivan de Rodriguezin ärähtämään ja miehet lentämään pihalle. Minä? Minut on etsintä kuulutettu. Kallum vastasi, painoi leukansa kohti rintaa ja punastui uudemman kerran, juuri edellisestä punasta toivuttuaan. Hän näytti mieleskelevän kurkkuun kohoavaa itkua. Mitä? Klint sai vastatuksi, äänensä hätyytellen ärähdystä. Jos menet katsomaan etsintäkuulutetut.comiin, valitset sieltä hakukenttään taurinen osavaltion ja menet osioon elävänä tai kuolleena, löydät tuoreimpien ilmiantojen joukosta minun naamakuvani ja henkilötietoni. Kallum tarkensi surkeana. Mitä? Clint toisti epäuskoisena, tuoliltaan melkein epäuskoissaan pystyyn ponkaisten. Kallum Christian Hänningen, ikä 20 vuotta, Rikospaikkana Black River. Rikoksena yksittäisen henkilön kotiin murtautuminen, omaisuuden tarveleminen ja aseellisen ryöstön yritys henkeä uhkaamalla. Palkkio elävänä kiinniottamisesta 15 000 dollaria ja niin edelleen. Se julkaistiin noin puolitoista viikkoa sitten. Kallum selitti päätään pudistellen ja kyyneliä pidätellen. Voi pyhä pirru sinun kanssasi, Clint sanoi, haluamatta uskoa kuulemaansa vain vaivoin hilliten halunsa läimäyttää poikaa typeryyden täyttämään nuppiin. Totta se on, isä. Olen vain viime päivät ajanut loukkaantuneena pitkin pieniä maanteita ja piilotellut. Matkaa Black Riveristä on tänne moottoriteitä ja valtateitä pitkin noin 500 mailia, mutta kulkemia ne kinttopolkuja ja vähän liikenteisiä pikkuteita pitkin varmaan tuplat. Olen yöpynyt luonnon syrjässä ajovarusteet ja kypärä päällä etsintäkuulutuksen takia, ja olen tankannut pyörää vain öisin mahdollisimman pienillä kylmäasemilla, ettei kukaan näkisi minua. Juuri piilottelun takia en ole syönyt miltä ei ollenkaan. En ole edes päässyt vaihtamaan vaatteita koko sinä aikana ennen tänne sairaalalle päätymistä. Suuntasin takaisin Miss ja kohti, koska ajattelin Taurinen eteläpäädyn perimmäisen pikkukaupungin olevan aika takuuvarma piilottelupaikka etsintäkuulutukselta, ja että olisin täällä turvassa, niin kauan kunnes tietäisin, miten edetä tästä sopasta Minusta on varmaan jäänyt jälki bensa-asemilla kortilla tankatessani, mutta eikä kukaan keksi tänne asti tulla perääni. eihän kai. Kallum selitti kauhun sävyisin sanoin, paluumatkastaan matkastaan kohti kotikylänsä selvästi traumatisoituneena. Ja Black Riverissä tekemäsi ryöstöyrityksesi yhteydessä, kun ampumahaava tuli jalkaasi. Clint arveli. Kyllä, mutta kyseessä ei ollut minä pelkästään. Teimme sen yhdessä Jonesin kanssa. Kallum puolustautui hätääntyneenä ja katsoi pelko silmissään välähtäen Jackia. Lama ajoi meidät epätoivoon. Olimme yrittäneet työllistyä jo ties kuinka kauan, mutta tuloksetta. Olimme perustaneet pikkufirmoja, mutta ne eivät kannattaneet. Olimme katsoneet uhkapelaamisenkin tarjoamat kortit, mutta ne kortit olivat osoittautuneet tappiollisiksi. Rikoksen tielle ryhtyminen oli ainoa keino enää pärjätäksemme. Niinpä selvitimme, missä päin Black Riveria varakkaampi väestö asuu löysimme kattavan internet-tiedonhaun ja karttasovellusten avulla erään varakkaan miehen talon esikaupunkialueelta. Yritimme murtautua kahdestaan tuon miehen kotiin ja kiristää tältä rahaa, mutta valitettavasti kävi niin, että mies, jota yrititte ryöstää, paljastuukin makaavan samassa sairaalassa. Ovet paukkuen sisään rynnistävä Mendoza yllättäen keskeytti huutamalla. Mielenkiintoisia tarinoita tässä korvani sattuvatkin käytävällä poimimaan salakuunneltavaksi vessaan matkatessani. Hän totesi hampaat irvessä ja syöksyi vauhdilla kuin Villi Bisoni kohti silmin nähden säikähtäneen kallumin sairaalavuodetta. Mendoza näytti siltä, että olisi raivoisassa mielentilassaan valmis kuristamaan pojan tähän paikkaan omin paljain käsin. Pysy kaukana hänestä, Clint ärähti, ponkaisi pystyyn ja salaman nopeasti veti jylhän 45 kaliberisen revolverinsa asekotelostaan, suunaten piipun kohti Mendozan silmien väliä. Minun sairaalassani ei käydä voimakeinoin kenenkään kimppuun. Jasmine de Rodriguez erittäin tiukasti ja osoitti Clintia sekä Mendozaa molempia omilla pienempikokoisilla 38 kaliberin revolvereillaan. Hän oli vetänyt tuplat valkean sairaalakaapunsa helman alta nailonista valmistetuista pistoolikoteloistaan, jotka oli sidottu hänen sukkahousujen peittämien reisiensä ympärille. Mendoza pysähtyi eikä osannut päättää, suuntaisiko katseensa raavaan miehen isoon pistooliin vai sairaanhoitajan oikeassa kädessä pitämään pieneen pistooliin. Molemmat kuitenkin osoittivat häneen päin. De Rodriguez piti katseensa tiukasti Clintissä, kuin myös vasemmassa kädessään puristamansa aseen piipun. Clint puolestaan katsoi halveksuen kohti Mendozaa, käsi ojossa, valmiina painamaan liipaisinta, jos aivan pakko olisi. Jack ja Callum, he olivat jääneet sivusta katsojiksi, kerkeämättä reagoida mitenkään. Näyttäisi siltä, että meillä on käsillä patti tilanne, Clint sanoi äänensävyllään uhkaavuutta tavoitellen. Näytelmä näytti todellakin saavuttaneen umpikujan, josta se ei enää etenisi seuraavaan kohtaukseen ilman rumaa jälkeä. Herra Mendoza, de Rodriguez aloitti hetken painostavan hiljaisuuden jälkeen. Jos neiti Hopkins on hoitanut pääsi sellaiseen kuntoon, että olet riittävän voimissasi uhkaamaan minun potilaani henkeä, silloin olet myös riittävän voimissasi kotiutettavaksi sairaalahoidosta. Sinun on syytä poistua, sillä minun potilaani tarvitsee vielä lepoa eikä siksi kaipaa ympärilleen yhtään ylimääräisiä säikyttelijöitä, hoitaja tar sanoi. Sellaisella tyyneydellä, mutta varmuudella, että kiven kova lisänimi sai vain entistä enemmän vahvistusta alleen. Mendoza väänsi naamansa irveen ja puristi molemmat kätensä tärisevään nyrkkiin. Kahden aseen osoittaessa hän joutui toteamaan omaksi parhaakseen kannattavimman vaihtoehdon olevan se, että hän rauhallisin askelin lähti kävelemään takaperin takaisin kohti huoneen ovea, samalla nostain kädet pystyyn. Tämä ei muuten sitten tähän jää senkin ryöväri kloppi. Sinulla on ehkä apuvoimia puolellasi tänä iltana, mutta ennemmin tai myöhemmin. Minä pidän huolen, henkilökohtaisesti jos ei muuten, että sinä lennät Hangmans Receptionin selliin mätänemään ryöstä ja toverisi seuraksi odottamaan kuoleman tuomiota muista myös. Sitten kun aikasi koittaa, olen eturivissä katselemassa säälittävää räpiköintiäsi hirttoköyden jatkeena. Hän pelotteli perääntyessään. Uhopuheet oli se syytä unohtaa ja pistää niihin kinttuihin vauhtia, ennen kuin niitiden de Rodriguezin tai minun liipaisin sormeni kokee yllättävän koukistumisen. Clint pelotteli takaisin, päätään uhkaavasti vinoon kallistellen ja hampaita yhteen purren. Kun Mendoza oli poistunut oven kiinni paiskaten ja de Rodriguez varmistanut, ettei mies jäänyt enää salakuuntelemaan, oli aika laskea aseet. Pitäkää sairaalassa huoli, ettei tuo taliaivo näytä naamaansa täällä niin kauan kuin kallumman hoidettavana. Clint ärähti ja kävi takaisin istumaan. Minä pidän huolen, naisen kunnia sanalla, ettei kukaan liikoja itsestään luuleva miehen rääpäle tule uhkaamaan minun potilaani toipumista. Missään olosuhteessa. Ikinä. De Rodriguez vastasi tiukkana. Kiitos, neiti De Rodriguez, Clint sanoi ja nöyrästi nyökkäsi silmät sulkien hoitajattarelle. Pidän vain kiinni ammattiini kuuluvista velvollisuuksista, nainen totesi tyynesti vastaukseksi. Tilanteen rauhoituttua, Jack oli se, joka jatkoi keskustelua siitä, mihin oli jääty. Mendoza kertoi minulle eilen illalla Hardin saluunassa ryöstöyrityksen uhriksi joutumisestaan. Eli sinä olet se roisto, joka pääsi karkuun, ja Jonesi on se, jonka Mendoza kolkkasi ja toimitti hängmänssiin odottamaan kuoleman tuomiotaan. Hän varmisti kallumilta. Poika nyökkäsi ja nielaisi surkeana. Jack huokaisi syvään, keuhkonsa melkein nenän kautta pihalle. Painoi silmänsä tiukkaan ryppyyn ja hautasi kasvonsa syvälle käsiinsä. Epätoivo ja epäusko oikein huokuivat miehestä, niin että tunnetiloja oli melkein mahdollista koskettaa käsin. Kuullessaan uutiset kuolemaan tuomitusta pojastaan, vaikka Jack aavistikin saavansa varmistuksen Mendozan puheelle ennemmin tai myöhemmin, varmistumisen hetki oli Jackille niin voimakas isku vyön alle, että sen myötä jano saattaisi tulla lohduksi silittelemään lyötyä miestä niin kovin, että pian tarvittaisiin kaksi hauta-arkkua nimellä. Miksi te idiootit menitte hölmöilemään itsenne tuollaisiin ongelmiin? Miksi ette pyytäneet meiltä apua ja taloudellista tukea? Teillä pölkkypäällä on puhelimet. Olisitte voineet soittaa meille koska tahansa ja kertoa, että teillä menee huonosti. Miksi ette vain palanneet maitojunalla kotiin ja yrittäneet parempina aikoina uudestaan? Clint kyseli suivaantuneena, hätyytellen lähellä niitä rajoja, että de Rodriguez heittäisi hänet ulos potilaansa liiallisesta rasituksesta. Emme, emme me kehdanneet, Kallum parahti vastaukseksi isälleen ja päästi pidättelemänsä kyyneleet purkautumaan. Surkimuksena kotiin palaaminen olisi pyyhkäisyt miehisyytämme viimeisetkin rippeet niin kauas pois, että me olisi pystyneet niitä enää ikinä poimimaan takaisin. Jos Jonesissa tai minussa ikinä miestä on edes ollutkaan, sitä paitsi minä pelkäsin, että sinä suuttuisit saamattomuudestani. Hänningänin nimen kantaminen luo todella paljon menestymispaineita. Pelkäsin tahrivani koko suvun maineen, jos palaisin tyhjin käsin kotiin, kun vertaa, mitä sinä olet saanut aikaiseksi, tai vaari, tai iso vaari, tai heidän esi -isänsä. Kallum jatkoi kyynelehtien. Suuremman tahran sinä kyllä hänningänin nimeen aiheutit etsintäkuulutetuksi joutumisella, kuin kotiin tyhjin käsin palaamisella, että tiedät senkin kutale, Clint sanoi suuttuneena. De Rodriguez otti päättäväisen askeleen lähemmäs sairaalavuoteen ympärillä kerääntynyttä seuruetta ja tällä eleellä sai keskustelun sävyn tyyntymään. Minä murruin typeryyksiin paineen alla, koska yritin välttää epäonnistumista viimeiseen asti, mutta loppupeleissä kuitenkin epäonnistuin. Kallum valitteli silmiään pyyhkien, ja miksei Jonesi halunnut olla sinun enää yhteydessä Jack ja kertoa tilanteestaan? Häntä inhotti niin kovin tieto, joka oli kantautunut hänen korviinsa sinun nykyisestä kunnostasi. Tieto, että olet vain rappiojuoppo. Anteeksi kovin, että sanon näin. Mutta se sai hänet ajattelemaan, että oli tilanteemme kuinka kurja tahansa. Sinä et pystyisi omat asiasi sössittyäsi parantamaan meidän tilannettamme yhtään. Pikemminkin päinvastoin. Jonesi ajatteli, että jos olisi sinuun yhteydessä, avun sijaan hän saisi vain niskoilleen lisää harmia. Juopon isän jorinoiden tuomaa harmia, Jonesi kerran sanoi minulle. Kallum kertoi. Olen epäonnistunut isänä. Totaalisesti. Jack vastasi päätään pudistellen. Hänen teki mieli hakata nyrkkiään otsaan, tai oikeastaan kallosta läpi. Hänelle oli suuri häpeä tietää, että oma poika häpesi häntä niin paljon, että oli halunnut katkaista yhteydenpidon. En tiedä enää mitä tehdä. Luulin Miss on niin paluun olevan paras ratkaisu, mitä tehdä ensihätään, mutta mitä vielä? Mies, jota yritimme ryöstää, onkin täällä odottamassa minua. En ole missään enää turvassa, enkä voi tehdä enää yhtään mitään selvitäkseni tästä sotkusta pois. Saati auttaakseni Jonesia pois vankilasta kuolemantuomion paoloista. Minun tekee mieli tukehduttaa itseni tähän pirun tyynyyn, ettei kenenkään tarvitse enää kärsiä puupäisyydestäni, Kallum sanoi surkeana, aivan valmiina romahtamaan. Äläpä sen tyynyn kanssa nyt hätäile yhtään, Clint toppuutteli. Ensinnäkin, neiti Rodriguez, ei ikimaailmassa anna sinun tukehduttaa itseäsi tyynyyn, joten voit unohtaa sen vaihtoehdon. Sen sijaan meidän on nyt mietittävä järjellä, miten voimme leikata tämän sitomasi umpisolmun auki, ennen kuin kenellekään sattui yhtään enempää vahinkoa, hän jatkoi. Hänen äänestään oli mahdoton ottaa selvää, oliko siinä suuttumusta, sääliä, rakkautta, vihaa, vai noita kaikkia ja nippu muitakin tunnetiloja mukana. Niin kauan kuin olet sairaalassa, sinun ei tarvitse pelätä, de Rodriguez vakuutteli kallumille jonkinlainen äidillinen huolenpito ja lämpö äänestään kuuluen. Samaan aikaan, niin kauan kuin Mendoza on Miss olet tähtäimessä. Hän kertoi minulle viipyvänsä täällä mielellään vain yhden yön, mutta mielipide saattaa olla muuttunut jyrkästi sen jälkeen, kun kävi ilmi, että hänen ryöstäjänsäkin on täällä, Jack kertoi. Kyllä Mendoza lähtee täältä ennemmin tai myöhemmin. Kokoamme vaikka kyläläiset kokoon ja ajamme hänet yhteisvoimin kylästä ulos, jos hän alkaa liiaksi käliä uhkailemaan. Lint uhosi päättäväisesti. Voi olla, että minä lähden täältä ennen Mendoon pirulaista, Jack totesi huokaisten, mutta tällä kertaa ikään kuin voimaa itseensä huokaisulla keräten. Mitä tarkoitat, Clint mietti. poikien aiheuttamien olosuhteiden johdosta. Minulla ei ole muuta vaihtoehtoa kuin suunnata kohti Black Riveria Hangman's Receptionin vankilaan Jonesin luokse, Jack sanoi. Haluatko jättää hänelle hyvästit ennen kuin tuomion päivä koittaa? Kallum kysyi painavaa syyllisyyttä tuntien. Ei, en aio jättää Jonesille esille hyvästäjä. Sen sijaan aion todistaa hänelle olevani vielä kelvollinen ja kunnollinen isä, jota ei ole syytä hävetä. Aion hoitaa hänet vankilasta ulos ennen teloituspäivää ja pelastaa hänet kuolemalta, Jack vastasi päättäväisesti. Miten? Kallum mietti ääneen, en tiedä vielä. Keinolla millä hyvänsä, Jack vastasi. Nousi tuolilta vuoteen vierestä, kiitti de Rodriguezia luvasta päästä vierailemaan kallumin luona ja poistui huoneen ovesta itse varmoin askelin. Vaikutti siltä, että juoppo Jack oli aika haudata ja sen tilalle herättää eloon vanha kunnon Mac Jack.